Tervetuloa. Se on höyrykästin aika. Huhtikuuta vietetään. Tänään on 3.4. Ja niin kuin sanottu, niin tämä kuu, ainakin nyt pari kappaletta popcasteja, anteeksi, höyrykästejä, ei suinkaan popcasteja, vaan höyrykästejä, mennään nyypille, eli aloittelijoille, eli amatööreille, eli mitä näitä nyt onkaan. Rakkaalla lapsella on monta nimeä suunnattu käytännössä aloittelijoille. Miksi? No siksi sen takia, että minä aloitin silloin joskus vuosia sitten huhtikuussa höyryttelyn, pääsin tupakista eroon silloin, ja huhtikuun on meikäläisen syntymäpäivä kuukausi, joten tämähän käy niin kuin sillä lailla yksin. Tänään on tosiaan ohjelmassa se, että meidän vieraita ei näy kuvissa, koska otetaan aloittelijoita suoraan soitoilla ohjelmaan, joka meinaa tasen sitä, että meikäläisen lärväke on teidän ilostuttamisenanne tänään tässä omassa pienessä ruudussani. Näin. Tuossa toisella puolella näkyy Hitboxin chatti, ja sen alapuolella näkyy sitten tuossa, missä kohtaa se nyt on tuolla, näkyy Irkin chatti. Ja niissä molemmissa voi laittaa sitten tulemaan noita kysymyksiä, kommentteja ja näin poispäin. Ja tän illan yhteistyökumppani, niin kuin tuosta logon alapuolelta näkyy, on vapingdrop.com, ja Facebook-sivuille pitäisi minuutin päästä ilmestyä postaus siitä, että arvonta lähtee käyntiin. Vapingdrop.com on brittiläinen firma, joka toimii kimppaperiaatteella, eli he ottaa sieltä mielenkiintoisimpia kimppatilauksia ja sitten niistä lähtee keräämään tilauksia. Mutta mennään ihan ensimmäisenä ilmoitusluontoisiin asioihin sekä muihin uutisiin. Ensi viikon viikonloppuna Höyrycast saattaa tulla tuolta Lahden suunnilta Markon ja Marsun tunnettuja Irkistä luota todennäköisesti, niin sieltä saattaa tulla jonkun näköistä, mutta muistattehan, että ensi viikonlopun lauantaina on sitten Mikkeli Höyryä 2015 tapahtuma, joka on sen Suomen osan käytännössä suurin höyrytapahtuma tällä hetkellä, ja ihan ensimmäinen laatuaan vielä kaiken lisäksi, joten kaikki kynelle kykenevät niin sinne niin, Mikkelin suuntaan. Bar-kellari vai klub-kellariko mahtoi olla. Muistaakseni se virallinen nimi paikalle, mutta Mikkeli Höyryä 2015 tosiaan 11. päivä huhtikuuta, eli ensi viikon lauantaina, joten sinne vaan totta kai kaikki paikalle. Lisää ilmoitusluonteisia asioita. Briteissä on ruvettu, näin aloittelijoista kun tuli puhe, niin Briteissä on ruvettu keräämään aloittelevilta höyryttelijöiltä tai aloittelevia höyryttelijöitä tai juuri alkaneita höyryttelijöitä tutkimukseen, aika isoon tutkimukseen. Ja siinä oli muistaakseni, mä lunttaan, koska en muista, Lynn Dawkins on vetämässä tuommoista prokkista. Toivotetaan heille erittäin suurta menestymisprosenttia, onnea sinne. Ja nyt taisi pärähtää arvonta-ilmoitus. Mun modet sitten kattelee tuolta myöskin näitä linkkejä. Näin. Siihen arvontaan. Ja arvontaan tosiaan pystyy osallistumaan sitten sillä lailla, että kun menee sinne vapingdrop.com-sivulle, siellä on siellä alalaidassa ihan alhaalla oikealla, siellä on semmoinen sähköpostikenttälaatikko, niin siitä tilataan uutiskirje, ja niitä tulee siis ehkä kerran viikossa, tulee niitä maileja, ja sinne kun laittaa sähköpostiosoitteen, niin on automaattisesti mukana arvonnassa, ja arvonnan palkintona on tosiaankin ihan uutukainen Atlantis 2 Aspirelta. Ja niin, kello 9 asti katsotaan sitä arvontaa, ja niin, mennään sillä mitä eteen tulee, niin kuin aina. Muita uutisia mulla nyt ei tässä kauheasti tuu mieleen. Mikkeli Höyryä ja tosiaan sitten tää vaping drop ja mitäs muuta. Tuosta mä laitan vielä tuonne chatteihin, kuulkaas tuon. Tuossa ja tuossa. Tuota kautta sinne niin kiertäkää. Ja se on julkinen. Sulla ei tarvi olla siis tosiaankaan Facebook-tiliä, että pystyt osallistumaan tuohon arvontaan. Ja toi on muistaakseni arvoltaan, OVH-arvoltaan taisi olla jotain 70 luokkaa toi Atlantis 2.
Niin, ja meidän muutakin, yhdistyksen muuta porukkaa, ja totta kai siis meidän puuhamiehiä tulee olemaan siellä. Jakosei näillä näkymin, totta kai Mikkeli ja Marko ja Marsu tulee olemaan siellä Mikkelissä. Ja sitten todennäköisesti vielä Jorelma ehkäpä, ja tuota, Niska tulee olemaan siellä, ja näin poispäin, että siitä tulee aika hyvät pippalot. Mutta näin ollaan saatu alkulätinät käyntiin. Tämä on siis todellakin Höyrycast perjantaina 3. päivä huhtikuuta. Puheluita tänne päin. Jos olet siis maksimissaan 3 kuukautta höyryilly, niin nyt on sun tilaisuus päästä Höyrycastiin. Päästä kertomaan, mitä sun on lähtenyt käyntiin. Mä kyselen pienen patteriston kysymyksiä. Ei ole mitään vaikeita kysymyksiä, eikä mennä henkilökohtaisuuksiin. Tänne päin. Puheluita. Antaa tulla. Odotan. Linjat kuumina. No niin, pääsit vihdoinkin. Joo, tempulla. No niin, kyllä kyllä. Niin, tervetuloa. Hei, tota, ihan ensimmäisenä tota, kysymyksenä, että kuinka kauan... Anteeksi? Jopeltaa tässä kaiken muun kanssa. Okei. Kuuluuko muuten tuota, kuuluuko meikäläisen ääni sinne ihan ulkoon? En tiedä, mitä tässä nyt onkaan häiritsemässä. Niin, kuuluuko meikäläisen ääni sinne kuitenkin sulle ihan ok? Joo, kuuluu. Kaikki kuuluu sun puolesta, mutta mulla vaan niin kuin kaikki synkkaa täällä keskenään ja resonoja kaikkea. Okei. No, joka tapauksessa, kuinka pitkään oot höyrynnyt? Kuinkahan kauan mä nyt oon? Tammikuussa tuli kunnon vehkeet, että... Ja olen sitä aikaisemmin on kokeillut kaikkea. Niin aina. Kyllä, kyllä. Miten paljon tupakointiuraa löytyy sieltä taustalta? About 7 vuotta. Mm. Oliko tota, menikö päivässä kuinka paljon ja mitä meni? No, aika lailla alkuun meni punaista ja jossain välistä olisi mennyt pari askia vihreän. Ja sitten no, sinistä päin punaista ja polttaat hajosi kurkkuun. Niin just, aivan, että siinä on ihan niin kuin sekalaista sakkia sitten, tai sekalaista, sekakäyttöä varsinaisesti. Kyllä. Kyllä, kyllä. Mites tota, mistä kipinä sitten lähtee höyryämään ja tuota, siitä miten tota, niin, miten muuttui? Esimerkiksi minkälaisia fysiologisia vaikutuksia huomasit? No, en mä tiedä. Mulla nyt on aina ollut vähän makuasti perseellä sen sellaista, että en nyt sitten tiedä, mitä tässä nyt on. Niin. Anna se hetki, mä tökkään kuulokkeet kiinni, ettei no. Välttämättä kuulla sua pienen hetken. Kyllä, kyllä. Näin se on live-lähetyksissä aina, se on kaikkein odottamatonta tulee vastaan. Judiin, kuulet sä vielä mua? Kuulen. Kyllä, kyllä. Hyvä. Kuulen kyllä. Niin, tota, toi. No millä tavalla, niin, mikä sulla höyryä ja mistä? No, tällä hetkellä itse asiassa just tuli keskiviikkona tota, Sigen 150-wattinen ja turboton tulija. Mm. Ja nyt mulla on kylläkin tässä Sigen nokassa heppaa. Että... Niin, aivan. Kyllä, kyllä. Eli sä oot lähtenyt niinku siihen sitten siihen tota, watti, tai isojen wattien linjalle sitten kohtuullisen nopeasti no, kuitenkin. Joo, no se nyt on se, että kun mä oon aina ollut vähän persaukea sellaista, niin se tota, vähän vaikutti tähän... tätä hankintaa, ettei lopu teho heti kesken ja sitä rataa. Niin, aivan. Kyllä, kyllä. No mitäs, minkälainen toi, tota, mikä oli kipinä ylipäätään siihen höyryn lähtemiseen? Oliko siihen taustalla olevaa varsinaista syytä vai tota, halusit kokeilla vaan? No itse asiassa se nyt oli vähän kaikkea mahdollista, että se oli alkuun niin kokeiluintoa ja sitten yhdessä välissä mä höyrysin jonkin verran, sitten se jäi ja sitten tuli taas hetkeksi kuvioihin ja yleensä siinä oli just nesteiden loppuminen ja niin siinä vaiheessa lääkätään sekakäyttöpohjaa, että niin. Joskus varmaan vuosi sitten oli niinku just tällaista, että, tai itse asiassa hetkonen, olinko peräti vielä alaikäinen silloin. Niin just, aivan. Kyllä, kyllä. Luista enää, mutta kumminkin. Niin. Kyllä, kyllä. Minkälaisia tuota... Niin, no, fysiologisia muutoksia nyt tietenkin varmasti tapahtuu jonkun verran, mutta huomasitko tota, onko sä huomannut esimerkiksi niitä niin kuin makutottumusten muutoksia tuossa tämän muutaman kuukauden aikana? No, en mä osaa sanoa. Aika lailla samaa tulee syötyä kuin ennenkin, niin ei sitä tiedä. Onko sitä maku hirveästi, mutta on se nyt ehkä vähän parantunut ja
sellaista, että niin. Muistan vielä siinä vaiheessa, kun meni vielä syöpäkärryleitä, niin sitten kun kävi fillaroimassa, niin sitten oli kyllä niin kuin, että huomasin, että jäi muusta porukasta aika pahasti jälkeen, kun viime kesänä tosiaan aloitin maastopyöräilyä, ja sitten oli silleen, että nyt jää johonkin sivuun, mutta sitten ei sekään sitten onnistunut, ja nyt sitten höyryllä menty, ja nyt sitten pääsee porukan mukaan ihan suht hyvin. No niin, aivan. Pysyperässä. Eli se hapenottokyky on... atletteja. Niin. Se hapenottokyky on parantunut sitten ihan selkeästi roimasti. No, jonkin verran. Aivan, kyllä. Kyllä. Mikä mitä vahvuuksia sulla menee nykyisellään? Tai millä sä aloitit? Joskus oli 18 ja en mä tiedä, kun mä kokkaan itse, niin olisiko tässä about 6. Niin, aivan. Että se on kuitenkin... 4-6 jossain siinä pyörii, niin kun drippaiden pääosin. Ja... No tankistakin niin, toi toimii ihan hyvin, toi 4-6. Aivan, kyllä. Tähän väliin muistutusta tosiaan, niin ensinnäkin sana on vapaa siis näillä soittajilla, eli meiltä voi nyt kysyä. Nyt on Teemu esimerkiksi sun tilaisuus kysyä, keneltä kysyä. Tuolla on ihan niin kuin varta vasten on näitä vanhoja, meitä kokeneempia on passissa tuolla vastaamassa ja meikäläiseltä kysyä. Ja sitten se, että miten sä oot kokenut tämän niin kuin höyryttelyn, että onko tehnyt tupakkia mieli vielä? No, en mä tiedä, ei hirveästi sille. Siinähän mä nyt duunissakin käyn verrokilla muiden kanssa ja sitten itse höyryttelen siinä. Että... Niin. Tehdään niin kuin mitään hirveän erikoista. Niin. Mutta sen mä kyllä itse asiassa, kun puhuin noista fyysisistä muutoksista, niin hajuaisti. Hajuaisti, se kyllä. Parani. Kyllä. Että niin kuin tuossa tuli mieleen itse asiassa, kun tuossa joku aika sitten, niin muija kävi tuossa parvekkeella vakalla ja mä oon nyttenkin itse asiassa tässä tietokonehuoneessa, tai on tällainen pienempi huone, niin haistoin tuosta niin kuin seinien läpi jo haistoin silleen. Sitten se tuli käymään tässä, että kävit se kenties just tupakalla silleen. Joo, okei, eikö juo, mä haistoin sen. Niin. Joo, se on siis, mullakin tuli ensimmäisenä tuli hajuaisti, ja siis se tuli oikein radikaalisti tosiaan. Sama tarina, mikä mä oon kertonut jo niin kuin varmaan 300 kertaa, mutta tosiaan se, että mulla oli kahvit oli keittymässä keittiössä, ja mä menin suihkuun, ja mä haistoin sen sinne suihkuun asti, että nyt on kahvi valmista. Niin se oli niin kuin semmoinen kohta, että hetkonen, nyt tässä on ihan oikeasti jotakin perää, että kun myrkyt on itsellä tosiaan, kun ei ole niin kauan polttanut, niin se ei niin vahvasti ole päässyt katon valloilleen. Niin. Haisto kumminkin aina kahvit ja kaikki tollaset. Niin... Aivan, kyllä. Kumminkin, kun porukoillakin, kun vielä asui, niin sielläkin, niin koko ajan varmaan 4-5 kertaa päivässä oli kahvinkeitin päällä, niin kyllä siihen hajuista tottu. Ja tosin kahvi tuoksuu pirun hyvälle muutenkin. Että... Niin aivan, se on kyllä totta. Näin on. Kasper on jonossa siellä soittamassa. Otetaan Kasperin yhteys hetken päästä. Sulta Teemu vielä semmoinen viimeinen kysymys, että haluatko kysyä jotain? No, en mä keksi. Mulla oli kyllä jotain, mutta en mä enää keksi. Niin, kyllä. No chateissähän niitä voi edelleenkin laittaa ja tosiaan siis... Irkki tuossa onkin vieressä. Niin. Koe. Kyllä, ja Nikki siihen. Kuhalin ja tahosta. Kyllä. Ja tosiaan, muista osallistua, jos on vielä osallistunut, niin käydä osallistumassa siihen kisaan. No joo, voisin itse. Kisaan tosiaan siitä, joo, se on vaping drop, niin. Eilen otti yhteyttä, että voitaisko me tehdä yhteistyötä, ja mä kysyin, että no, mitä helvettiä? Että mitä nämä haluat? Että no, mainostaa, ja totta kai ihan perinteisen laatusta, ja toissa viikolla muistaakseni, hetkonen, oliko se... Se oli Atlantis 1, joka oli Vaperamalta. Oliko se Subtankki? Jompikumpi. Ja nyt on lähdössä tosiaan sitten Atlantis 2. Miten tämä osallistuminen mihinkin sinne Waving Dropin arvontaan? Joo, se on siellä ihan täysin alhaalla, niin siellä on se e-mail-laatikko tai se maililaatikko, niin siihen syöttää oman mailinsa. Sillä tilataan uutiskirje ja kaikkien uutiskirjeiden tilanneiden kesken, niin arvotaan se. Atlantis 2, kyllä. Mm-hmm. Niin täällä Vaping Dropin sivuilla. Joo, kyllä. Joo. Sieltä.
pohjalta. Tämä on niin kuin tuolla, enter your email, ei kun lähettää tuo newsletter. Joo, siihen nimenomaan, siihen. Ai joo, se kyllä, siihen. Kyllä, siihen. Lisää paskaa 100 postia. Niin. Mutta sieltä tulee kerran viikossa tulee niitä maileja, ja sitten siis toinen juttu on se, että tolla saadaan meikäläiseltä tai meidän näiltä moderaattoreilta saadaan työtä todella paljon pois. Joo. Kun meidän ei tarvi niitä perata noita osallistujia, vaan se on Vaping Dropin kaverit sitten, jotka näkee, että mitä on tullut tämän ajanjakson aikana ja nimenomaan näistä kuuntelijoista ja katselijoista. Joo. Kyllä. Mutta Teemu, minä kiitän. Otetaan seuraava soittaja tuohon, eli Kasper. Ja palataan chateissa sun kanssa, Teemu. Joo. Kiitoksia. Kiitos itsellesi. Ja näin. Kasper seuraavana vuorossa. Morjens. Morjesta. Samat kysymykset sulle, hei. Mikä höyryä ja mistä? No, mulla höyry tällä hetkellä toi Aistik 20-wattinen ja Nautilus Mini. Kyllä, kyllä. Ja mitä siellä on sisällä? No, täällä on tällä hetkellä mun omaa miksi. Siinä on tiikerikakku ja laku. Kyllä, kyllä. Kauanko sulla on nyt höyryttelyä takana? No, mä oikein osaa sanoa. Mä oon ollut vähän niinku on off ja silleen. Ne. Et se niinku alkoi ekan kerran vuosi sitten. Sitten mä niinku oon käyttänyt niinku tupakkaa välillä, niin sit mä oon siirtynyt pelkästään sähkörökiin. Joo, aivan. Onko tupakin himo laantunut kuinka paljon? No en mä olekaan haisee pahalta, eikä ei muutti enää polttaa sitä. Niin, aivan, että siis se on mennyt sillä lailla. Paljonko sulla oli tupakointia takana? No, pari vuotta suunnilleen. Niin, aivan, ettei sen enempää. Ei. Kyllä, kyllä. Mutta on siinäkin se on joka tapauksessa tupakointia jo sekin, että siis se ylipäätään, että pääsee siitä pahasta tavasta eroon. Huomasitko sä muutoksia siinä sitten, kun höyryihin siirryit? Joo, siis ainakin tuo ruokavalko maistuu todellakin paremmalta. Mm. Ja mä tykkään tästä näin, kun esimerkiksi jos tulee niinku makehimoa, laitetaan makeet nestet siihen, niin sitten tulee lähteä makehimo hyvin. Niin, aivan. Kyllä, kyllä. Itellän kanssa, mä niinku siis ei tule makeeta syötyä sillä ikinä oikein, mutta nyt mulla on melkein kaikki nesteet on ihan siis jotain hedelmä- tai karkkilitkuja. Joo. Ne täyttää hyvin sen no, satunnaisen halun. Mites teetkö sä ite litkuja vai ostatko valmiina? No siis se on väli silleen, että niinku joku kaveri tilaa mulle jostain niinku Innoveralta esimerkiksi pohjaa ja sitten siihen jotain tiivistei. Esimerkiksi mulla oli toi Health Potion viimeksi, se oli tosi hyvä. Niin aivan, kyllä kyllä. Se on noin potionit, Kuhantzin potionit on kaikki oikeastaan aika pirun hyviä. Ja siis suomalaisten litkuntekijöiden nesteet on muutenkin, ne on aina aika lailla järjestänsä hyviä. Joo. No mites sit, niin, sano vaan. Ei mitään. Mulla on käsiton mikki. Niin. Niin, tosiaan siis, niin kuin sanottu, niin sana on vapaa myös toisinpäin. Eli nyt saat kysellä koko skeneltä käytännössä vanhemmilta kokeneemmilta, että jos jokin askarruttaa, niin antaa palaa. Joo, mä oon vähän miettinyt sitä uut höyrytin tässä lähiaikoina, että mä en nyt oikein tiedä, minkä mä ostaisin. Niin. Että mä asun aika lähellä tätä elektrosavua, niin sieltä varmaan hakemaan. No toihan on totta kai siinä, että mitä sä haet siltä käytännössä, että tarvitsetko sä tehoa ja minkälaisia atoja sä ajat sillä käytännössä? Niin no, en mä tiedä, ei se höyry niin tärkeää, mutta makuja sillä, että se tuntuu. Niin aivan. Kyllä, kyllä. Periaatteessa nykypäivänä mä kyllä suosittelisin niin kuin ihan suoraan noita reguloituja pikkubokseja, ne on Aistikin koko valikoima 20, 30 ja 50 wattiset. X-Pro on ihan jees sillä, että ei nyt ihan ensimmäiseksi laitteeksi tietenkään, mutta mun mielestä toi on ihan hyvä sillä, että sen uskaltaa jo laittaa sen parin kuukauden jälkeen ottaa käyttöön. Joo. Ja löytyyhän noista
no, Aspiren omista akuistakin, niin sieltä löytyy ihan siis huokeella säädettävää tehoa, ja niin kun löytyy siis laadukasta laitetta. Mutta käytännössä pääasia on se, että kun lähtee hakemaan uutta laitetta niiden peruslaitteiden jälkeen esimerkiksi. Niin. No, mulla on ollut vähän huonoja kokemuksia tuosta X-Prosta, kun mulla kaverilla oli semmoinen, niin se alkoi vaan lahoamaan käsi. Se alkoi toimi 80 wattia ihan hyvin, ne. Sen jälkeen se ei enää toimi eikä mikään. Sitten se vaihtoi sen pois. Niin just. No mulla on tää M65, että mä en kuukauden verran tullut käytettyä, 1,5 kuukautta vasta, että en tiedä kuinka tää, niinku, kuinka pitkäkestoista tästä tulee, mutta se, että sen perusteella mitä nyt oon saanut tästä irti, niin toi on ihan ok laite. Mutta se niin pääasiallinen kysymys on käytännössä se, että mitä siitä hakee. Ja sitten se, että noita muotojahan löytyy. Mm. Että kantaako sitä sitten päivittäin mukana ja minkälaisessa taskussa ja näin poispäin, niin mitä siltä kannettavuudelta sitten myöskin hakee. Se on käytännössä niin kuin ensimmäinen päätettävä asia. Mikä miellyttää silmää käytännössä on se. Siihen niin. Se niin kuin kiteytyy hyvinkin pitkälti. Joo. Ja tosiaan sitten se, että niin mikä sulla oli nyt, mulla unohtui jo, mikä ato sulla oli nyt käytössä? Tällä on tällä hetkellä 1.6 tässä nautusminis. Niin, aivan. No se on periaatteessa, sehän käy laitteeseen kuin laitteeseen. Että niin. Itse käytän tätä isompaa nautilusta ja en ajatellut lopettaa tämän käyttöä. Tämä on ihan siis edelleenkin ehkä yksi parhaimmista vehkeistä ikinä. Joo. No mulla on monenlaisia tämmöisiä niinku aistikkeja. Tai no on niinku, mä en tykän tästä 2-wattisesta eniten, kun en mä käytä nautuksessa kuin 13 wattia. Mun mielestä toimii parhaiten sillä. Niin just. Kyllä. Tuossahan on tuota, näistä pienistä bokseista, niin no E-Leafin tietenkin, mutta sitten on esimerkiksi se Sigelei Mini. Toki siinä nykyversiossa, niin siinä tuntuu olevan todella paljon ongelmia. Että kannattaa ehkä odottaa seuraavaa sukupolvea siitä. Joo. Siitä vasta. Mutta periaatteessa jos käyttää Clearoja tai varsinkin Nautiluksia, niin kun sitä tehoa ei tarvita sitten sen 20 yli, ei tarvita laisinkaan. Ei, ja sitten silleen, niin kun sulla on joku 50 wattia, niin et sä tarvii niitä jotain 150 wattia, ne on vähän niin kuin ylimääräisiä. Nimenomaan, että se menee sitten siihen välineurheiluun siinä vaiheessa. Turhaan. Mites muuten, millä tavalla toi, kun sulla ton kauempaa ei ollut sitä tupakointia, niin kuinka helppo oli sitten taas jättää se tupakki kokonaan taakse, että häipyykö sulta uutuuden viehätystä höyryttelystä koskaan niin kuin missään vaiheessa, vai oliko se niin kuin hyvinkin nopea siirtymä? No se oli niin kuin silleen, että mulla oli esimerkiksi noit ekotikkuja ja siihen jotain semmoisia pikkutankkeja, niin ei niitä ollut niin kuin silleen hienoa. Sitten alkoi tulla näitä box-modeja ja tämmöisiä näin, niin näistä mä alkan tykkäämään aika paljon. Niin, aivan, kyllä. Ja noi on, siis, tässä on tekniikka kehittynyt niin paljon tässä viimeisen puolen vuoden aikana, että aletaan olemaan semmoisen murroksen kohdalla, että mekaaniset ei oikeastaan niin kuin enää edes, ei ne kulje enää oikein minkään. Niin. Että siis, tokihan niillä on omat faninsa, mutta niin, onko se nyt sitten, vaikka niillä on omat faninsa, sanotaan niin päin, niin vaikka niillä on omat faninsa, niin suuremmassa käytössä noita mekaanisia ei kannata todennäköisesti enää mainostaakaan. Niin. Mutta tuliko sulle lisää mielenkysymyksiä? No en mä tiedä kyllä. varmaan noista nesteistä vähän, niin. Eikö se ole niin, että toi VG tuottaa sitä höyryä ja PG:n niinku makuja sillään? Joo, kyllä, nyrkkisääntönä. VG tuottaa enemmän höyryä ja vähemmän makua, PG taas toisinpäin, eli vähemmän höyryä ja enemmän makua. Joo. Ja PG:ssä on sitten se, että tietyllä osaa ihmisistä esiintyy PG-yliherkkyyttä, että siinä saattaa tulla sitten jotain oireita, ja jos näin käy, niin sitten vaihtaa siihen VG-painotteisempaan. Niin. Painotteisempaa siinä vaiheessa. Että
Niin, se on, tämä on niin yksilöllistä kuitenkin sitten taas noiden litkujen kanssa, että kuka tykkää mistäkin. Ja VG:ssä on aina pikkasen makeampi se pohjamaku kuin PG:ssä. Mm. Että, näin. Minkäs muuten, minkäs vahvusta sulla, kysynkö mä jo sulta sitä? Et sä vielä kysynyt. Joo, no, minkäs vahvusta? Se on niinku silleen, niinku, mä, niinku eka kerta kun mulla niitä tikkui, se oli niinku 3-6 ja sit välillä 18, mut nykyään kun mulla on näitä ollut vähän näitä parempia, niin ne. Se on niinku yleisin mitään 12 tai 6. Niin, niin. Aivan. Jos on niinku 12, niin se voi mennä suurin piirtein noin 2 tankkia päivässä, mutta jos se on 6, niin kyllä se varmaan 4 niinku täyttökertaa. Niin just. Aivan. Kyllä, kyllä. Mites muuten, onko sulle tullut oireita siis tosiaan litkuista, onko tullut esimerkiksi PG- tai VG-herkkyyttä? No, PG toimii hyvin, mutta VG välillä, kun jos on niinku 70 ja 30, niinku 70 VG ja 30 VG, niin ne. Kyllä mulla on vähän semmoisia näppylöitä käteen, niitä vähän kutittaa, mutta ei se ole niinku enempää. Niin, niin, aivan, aivan. Ja noissakin kannattaa ottaa huomioon, että molemmat litkut kuivattaa jonkun verran, että sitten sitä tosiaan sitä nestettä juoda enemmän, ei siis ei sähkötupakkinestettä, vaan ihan siis vettä. Tai vissyä juoda sitten enemmän, ja muistaakseni se nyrkkisääntö taisi olla, tai suositus, että noin litra päivässä enemmän kuin mitä normaalisti jois. Se nyt on tietenkin taas yksilöllistä sekin, mutta niin. Mulla itsellä kävi sillä lailla, että kun sikareista siirryin höyryihin, niin mulla ensimmäisen viikon verran oli siis kusi oli semmoista tumman vahvan teen väristä, ja säikähdin aika hyvin, että mitähän tässä nyt tapahtuu oikein, mutta siis kuivas vaan niin pahasti niin. Ja sitten rupesi kutisemaan siis iho joka puolelta. Mutta enemmän vettä sillä niin. Mulla on koko ajan vesipullo tässä pöydällä ja juon siitä. Niin. Samoin mullakin on aina vesipulloja pöydällä. Ja kaljaa. Joo, höyrykästin aikaan täytyy ottaa kuitenkin kaljaa. Että, tai täytyy ja täytyy, mutta eikö se vähän kuulu kuvaa? Kyllä. Näin, lisää puheluita. Minä kiitän Kasper, ja chateissa tosiaan pystyy edelleenkin, voit laittaa niitä kysymyksiä lisää tulemaan, ja tosiaan muista osallistua siihen arvontaan myöskin. Joo, eli se oli jokin sähköposti viesti vai? Ei, vaan vapingdrop.com, ja siellä vapingdrop.com-sivun ihan täysin alalaidassa oikealla, niin siellä on semmoinen musta laatikko, missä lukee newsletter, niin siihen uutiskirjeen kun tilaa, laittaa siihen oman sähköpostiosoitteensa, niin paukahtaa uutiskirje omaan sähköpostiin ja sillä on sitten mukana arvonnassa. Ja tällä saadaan pidettyä kirjaa siitä, että ketkä niistä sitten, tai ketkä on osallistunut arvontaan. Arvonta menee 1,5 tunnin päästä umpeen, eli 9:00. Ja sitten sen jälkeen arvotaan se voittaja. Joo. Mutta okay. Kiitoksia Kasper, ja me otetaan lisää soittajia. Rohkeasti vaan kuollus Skypessä. Ja mä voisin tähän väliin ottaa pienen insertin Vaping Dropista, eli vapingdrop.com on vähän uuden kaltainen kauppa, tai no uuden ja uuden. Muistatte kimppatilaukset aikoinaan, niin Vaping Drop toimii kimppatilausperiaatteella, eli sinne tulee näitä niin sanottuja droppeja, tulee joihin voi ottaa osaa rahallisella summalla, ja ne on yleensä aina markkinahintoja halvempia, ja sitten kun se täyttyy, niin sitten ne tuotteet tulee perille. Ja se on hyvinkin mielenkiintoinen sivu, ja siellä on aika halvalla lähtee uutuuksia tulemaan ja näin poispäin. Ja se on ollut beta-testauksessa muistaakseni taisi olla viime vuoden puolella yli 1,5 vuotta, ja nyt se on ollut tämän vuoden alusta, on ollut niin kuin aktiivisesti auki se koko putiikki, niin sinne sitten kannattaa myöskin mennä tutkailemaan, että mitä muuta niillä on heillä siellä. Niin, Jakus ei sano, että se on kauppa, sähköparrukauppa, niin aivan. Ja Apossium sanoo tosiaan Höyryvikistä. Höyryviki on varsinkin aloittelijoille, mutta totta kai meille kokeneemmillekin, niin erittäin pätevä paikka. Höyryviki.net, niin se on höyryttelyaiheinen Wikipedia
käytännössä, tai wiki. Niin sinne kannattaa mennä katsomaan, jos on sanastohakuisessa tai näin poispäin, koska tämähän on, aloittelijoille tämä on melkoinen suo lähteä ylipäätään pystymettästä tai siitä tupakkista, koska tupakoinnissa on käytännössä kaksi sanaa, tupakki ja sytkä. Tässä tätä sanastoa on sitten taas niin jumalattoman paljon. Niin tuota kannattaa käydä, jos joku askarruttaa, ja totta kai sitten myöskin kanavilla kannattaa kysellä ja näin poispäin. Lisää puheluita otetaan koko ajan tässä kuollus nimimerkillä Skypessä. Jokin aika sitten tuli meikäläisellä Facebookissa viestiä kuollus sivun kautta, että kannattaa ottaa asiaksi nämä akkuasiat tässä tänään, ja käytännössä mitä niistä on sanottavaa, niin nyrkkisääntönä, jos teillä on vaihdettavaa akkuisia laitteita, ostakaa ne akut Suomesta, esimerkiksi akkula.fi, erittäin hyvä kauppa, ja Samsungin, Sonin tai Panasonicin akkuja kannattaa suosia. Samsungin, itse käytän kaikki, mulla on kaikki akut Samsungia. Ja ne on yksinkertaisesti, ne on hemmetin hyviä akkuja. Ne on kestäviä ja mä luotan niihin. Akkuturvallisuus on semmoinen, että siihen kannattaa ehdottomasti kiinnittää huomiota, mutta sekin on taas sitten, että mitä niillä tekee, käyttääkö niitä mekaanisissa vai haluaako sitten vaan kapasiteettia vai sitä purkuvirtaa. Kannattaa katsoa aina tapauskohtaisesti. Niin mutta Samsungit noin 25R käy melkein mihin vaan. LG-akuista mulla ei ole minkäännäköisiä kokemuksia. Niin, tervetuloa lähetykseen. Mitäs kauanko on höyrynnyt? Höyrynnyt noin 4 kuukautta virallisesti ja virallisesti. Niin. Ja viime vuoden loppupuolta, olikohan lokakuupuolta väliä, kun me hommasin vehkeet ja tämän vuoden alusta nyt sitten niin kuin päähöyryttely, että ei savukkeita. Niin. Ja sitten tuo tupakointihistoria on niinkin vähän kuin 43 vuotta. No niin, aivan, eli niin kuin semmoinen on kevyt. No joo. Joo. Kyllä. Sillä tavalla ja on tosiaan kiskottu, voi sanoa, että tähän minä sanoisin. Niin. Kaikki mikä on palannut. Niin aivan. Kyllä. No siellä on sitten ei nyt ihan samanlaista, mutta niin. Kuitenkin. No siellä löytyy sitten ihan todennäköisesti niin kuin työmiehen nortit ja näin poispäin. Joo, jopa pölli työmiestä ja Loppi Saimaatakin on päässyt kokeilemaan. Kyllä. Se on minkälaisia muutoksia noin pitkän tupakointiuran jälkeen, niin minkälaisia muutoksia huomasit ensimmäisenä, kun höyryin sitten? Sori. Ensimmäisessä hajuaistittu ja maku. Niin joo. Ja sitten toi noin, niin mikä niin lisäsi siihen vielä mielenkiintoa, niin mulla rupesi ensin räkä lähtee irti niin tuolta keuhkosta, kun astmaatikko ja keuhkoahtauma ynnä muuta kaikkea kivaa. Aivan. Niin, se rupesi lähteä räkä irti. Mutta sitten tuli yllätys. Niin. Yllätys tässä noin kuukausi sitten. Niin. Keho rupesi ottaa takapakki. Okei. Okay. Eli sillä tavalla, että mulla rupesi toi hengenahdistus tulee lisääntyä. No totta kai minä niin tuonne keuhkopolille olin sitten yhteydessä ja sanottiin, että joo, tämä on oikeastaan niin kuin kuuluu asiaan. Niin, aivan. Eli sulla keho reagoi tähän höyryyn ja noin 5 vuotta niin sitten pitäisi alkaa olla niin kuin keuhkot suht. Aivan. Se on, joo, mulla toki en tietenkään 40 vuotta ole tupakointihistoria takana,
Mutta mulla oli kuitenkin 10 vuotta, tai yli 10 vuotta, ja se, että tota, mä vedin kuitenkin siis ihan ketjupolttajamaisesti 40, noin 40 pikkusikaria päivässä, ja sitten kun oli kipolla, niin sitä meni vielä enemmän, eli saattoi tuplaantua se kulutus, ja tota, totta kai keuhkoa ja näin poispäin, niin se, että mun keuhkot ei ainakaan sisältäpäin olisi lahonnut sen tervan määrästä. Se sitä virnisteltiin tuossa porukalla aikaisemmin, kun vielä tupakoitiin, että se niin tuota, tuhkaurna hehkuu pitkään ennen kuin se loppuliest sammuu johtuu just tästä tervasta. Niin joo. Ja tuota noin, mut ei, olisinpas pöllö tajunnut tämän paljon aikaisemmin. Mm. Mulla oli, mä kokeilin näitä, olikohan tämä nyt joku Green Smoke, mikä tämä Paul Saarin edeltäjä. Niin aivan. Niin tuota, heidän tuotteellaan ja petyn surkeasti. Makso paljon ja ei oikeastaan antanut mitään. Niin just, aivan. Ja tuota, no, nyt sitten, niin, no joo, minä Paul Saarelta tilasin tämän, no joo. Olko, no se ei mitään, liike kuin liike. Niin, eikä niin, siinä. Aloituspakkauksen ja tuota, no, sillä sitten tuli tilattu toinen niin akku lisää siihen ja tuota noin, joka sitten mulla oli 2200 milliampeeri oli se toinen akku ja mä ajattelin, että näillähän pärjää. Mut siitä mokomasta niin tota meni tää liitoskappale rupas notkumaan. Niin just. Onks sulla, sori mä keskeytän, onks sulla puhelin ilmeisesti aika lähellä siinä konetta? Tulee kiertoon meidän. Mulla on, ootapas hetki, menykä sen piuhan irti, no niin. Joo, tulee kun se hakee kenttää, niin tulee sitä rätinä. Ah niin, se kotkottus. Joo, kyllä. Joo. No niin, jatka vaan. Joo, ja tuota, sitten minä viimeinään, niin tuota, sain itsestäni irti ja ostin tämän aistikin, noniin, tämän 20-wattisen. Kyllä, se on hyvä laite. Se ja on tuota, yksinkertaisesti hyvä laite. On, joo. Ja sitten mulla on noita Clearoi ollut useampi, mutta minä en ilmeisesti osannut säätää sitä wattimäärää oikein, koska niissä atot palo. Niin just. Yllättävänkin nopeasti. Aivan. Ja nyt niin tota, mulla on tää Leafin tooma tää, mikä on niinku tältä mini, tai tältä aistikkiin varten suunniteltu tää Claire. Eli tää on se GSI. Aivan se, juu, kyllä. No sillä on ainakin, joo, se on ainakin suoraan. Että katkes yhteys, mutta siis näitä ehdottomasti, näitä odotan enemmänkin. Siis eli tuota, näitä, joilla on niin kuin todella pitkä se tupakointitausta tuota, takana, koska siinä huomaa sen, sanotaan nämä kokeneimmat tupakoitsijat, niin kun he on polttanut sitä tupakkia niin kauan, niin ne fysiologiset muutokset on niin paljon suurempia ja rajumpia kuin mitä sellaisilla, jotka on polttanut vähemmän tai vähemmän aikaa. Mutta koitetaan saada Keijo vielä uudelleen yhteys. Niin tuota, katsotaan, mitä tapahtuu. No, harmillisesti nyt tipahti toi puhelu. Mutta tuota, eiköhän hän soita takaisin. Kei, jos oot kuulolla, niin soita takaisin jossain vaiheessa, niin tuota, saadaan jatkettua juttua. Mä jätän ton sun ikkunan tuohon auki. Mutta tosiaan, niin kuin luvattu, niin otetaan jurkka tähän väliin. Ja tervetuloa takaisin. Mulle tuli jurkka vieraaksi, vaihdettiin vähän setuppia tuossa. Johtuen siitä, että noita puheluita tulee harvakselta. Me otetaan niitä puheluita edelleen, ja Keijo saa tulla puheluun mukaan ehdottomasti jossain kohtaa vielä, kunhan, jos netti toimii. Tervetuloa, Jurkka. Kiitos. Sä oot vähän niin kuin ikuinen aloittelija, sanotaanko näin. Kyllä.
Samalla aiheella jatketaan edelleenkin, mutta itse asiassa mä halusin sut tähän nyt sen takia mukaan, että sulla ei ole pitkää höyryttelyuraa vielä takana kuitenkaan loppujen lopuksi. Joo, että en mäkään ole kuin, tuliko tuossa just puoli vuotta täyteen. Että... Niin, aivan, kyllä. Mutta että se että tota niin, sulla on niin kuin aika uutta maailmaa, toki kaikillehan meille tämä on vielä uutta maailmaa siinä mielessä, että en kukaan voi tietää kaikkea näistä. Mm. Mutta mites, sä oot mennyt kuitenkin aika pitkälti, sä oot mennyt ihan peruslaitteilla vielä toistaiseksi, ja tota, sulla on aistikkia oli ja näin poispäin. Joo, että no mulla on se aistikki ja sitten varalaitteena se valomiekka. Niin, kyllä. Mikä? Vamo. Niin tota, osu niinku kerrasta nappiin, että tota niin... No, mulla oli se tuuri, että mulla oli kaveri, joka suositteli, että skippaa ne ihan ohkaisimmat tikut ja ota suoraan tämmönen. Ja, niin just. Ja tota, se oli hyvä. Ja sitten ilmestyi tää niinku, sopivasti harrastuksen alkuun tää e-stikki, niin tota, mä oon ollut ihan täydellisen tyytyväinen. Ja sitten, että kun tankit on ollut, mitä tää niinku, nautilukset on ollut. Että niin. Mulla on nautilus mini ja nautilus normaali, niin mä en oikeasti, niin kuin, mä oon ajatellut sitä, että pitääkö mun siirtyä niin kuin johonkin niin kuin, näihin itse kierrältäviin vehkeisiin ja tämmöisiin, mutta niin kuin, en mä koe mitään tarvetta. Aivan. Nämä on niin hyviä, että aivan. Nämä toimii. Aivan. Mullakin on yhteenlaskettua, mulla on 3 vuotta takana ja mua ei edelleenkään kiinnosta kääriä noita käämejä itse. Nautilus on parasta sitten viipaloidun leivä. Mm. Se on siis se, että tässä on se sudenkuoppa totta kai, varsinkin aloittelijoille on se, että kun toi tarjonta on niin valtava näissä laitteissa, se määrä yksinkertaisesti, niin sehän voi totta kai siis, ja se tuleekin kuin iskuvasten kasvu, että niitä on niin jumalattoman paljon, että mistä mä lähden, mitä mä otan ja mitä lähtee käyttämään ja näin poispäin. Ja sitten kun siellä on joku talipää vielä, joka ehdottaa, että mekaaninen ja itse rakennettava suoraan ensimmäiseksi laitteeksi, niin se, että niin kuin... Vähemmästäkin rupeaa tota sekoamaan. Tässä Keijon keississä oli helvetin hyvä juurikin se, että no okei, lähti sieltä tosiaan niin kuin niistä markettivehkeistä eteenpäin, mutta nyt sitten aistikki. Mm. Ja siihen se tota GS ja näin poispäin, joka on niin kuin ihan helvetin hyviä. Ja se on hyvä tarina siinä, että ilmeisesti Keijollakaan ei ollut ketään niin kuin kaveria neuvomassa siinä, että mitä pitäisi niin kuin käyttää niin. Ja tällain näin. Toki jäi vähän jäi kesken, että tota, mikä niin kuin se lopullinen tarina on, mutta kyllä että siis nämä on näitä, se on tota, 2 pointtia oikeastaan, mitkä mä oon itse huomannut, on se, että aloittelijoiden suurin virhe on todellakin se, niin kuin itse asiassa chatissa tuli Kiukkiselta samaan aikaan tuli, että tota, aloittelijoiden suurin virhe on se, että ostetaan liian halpaa, koska no, näissä se menee käsi kädessä. Joo, se on niin kuin aina kaikessa, että no, se on aina alkuun, niin haluaa niin kuin minimoida tappionsa ja sitten ostaa huono, kun ei tiedä yhtään mistä, että ei se ole kenenkään vika, että, niin kuin, että se on ihan vaisto, että, niin kuin, että se on ihan järkevä liike, että sä osaat niin kuin halvintaa, että, kun et sä tiedä, että toimiiko se. Että. Aivan, totta kai. No, tuossa chatissa toi... Mm. Jorelma sanoo, että onneksi on nykyään törkeä hyvää ja halpaa, niin se on kyllä totta, että vehkeet ei enää hyväkkää vehkeet paljon maksa. Että niin. Tietenkin niin paljon voi maksaa kuin ikinä vaan niin kuin lompakkoa venyy, mutta hyviä vehkeitä saa jo halvalla. Aivan. Näin. Ja se, että jos niin kuin laskee niihin tupakkakustannuksiin, niin tota, naurettava halpaa. Että niin, se on aivan. Se kertainvestointi. Niin on. Nostaa niin kuin hyvät vehkeet, ei kalliit vehkeet, vaan hyvät vehkeet. Niin. Näin on. Kyllä. Nyt ei ole vastaan näköjään, nyt siellä on edelleen jotain ongelmaa. Koitetaan myöhemmin tuossa uudelleen vielä tuota, katsotaan tällä tavalla, josko hän pääsee tähän. Nyt ei tule kuvaa keneltäkään, mutta nyt se nyt ei toistaiseksi haittaa muutaman minuutin puheluun. Niin, tosiaan tota, noin. Tää on Skypein kanssa aina vähän tällai, kun ei, no, tää on, no, sä tiedät mitä Skype on.
Tämä on aina mielenkiintoinen. Hei, mulla olisi niin kuin, yksi varmaan niin kuin, sellainen asia, mikä niin kuin, varmaan niin kuin, kiinnostaisi monta aloittelijaa. Niin just nämä, kun puhutaan näistä nesteistä, että niin. Kun jokut nesteet, niin ne hajottaa muovitankit ja tällainen näin. Kyllä. Niin tota, no tämmöinen, niin kuin, no menkö mainostuksen tapaisena, kun sä teit sen videon siitä, siitä tota, niin, ton konin, oliko se kiista vai parsista, niin sanoit, että, niin kuin, että tuhoa noi, niin kuin, ettei kannata pistää muovi pulloonkaan. Joo, joo, siis limetti tai niin, sitruspohjaiset on sellaisia, sellaisia yrityksiä. Tota, niin, nämä tämmöiset pehmeät muovipullot, niin nämä on täysin eri muovia, niin nämä kestää kyllä. Niin, aivan, joo. Kyllä. Että tota, niin, se on eri muovi, ne, mä en tiedä niitä yhdisteitä, mutta mä oon tämän varmistanut useista lähteistä. Joo. Yksi oli e-savukekanava ja sitten mulla on vielä kaveri, joka on kemian alan insinööri. Ja se itse niin kuin, pyörittelee ne pullot käsissään ja testasi, se näytti jotain, että kun vetää kynnellä, että siihen jää semmoinen valkoinen jälki ja tällainen näin, niin se sanoi, että ne ei tuhoudu siitä. Aivan, aivan. Että sinne saa heittää ihan mitä tahansa. Niin. Kyllä, kyllä. Eli siis se oli, joo, aivan. Koska siinä oli se, mihin mä viittasin, niin oli lähinnä kovemmat pullot, mitä niin kuin näkyy, ja kaikkein eniten näkyy pyörivän. Nämä pehmeät pullot tosiaan, niin, no tässäkin on itse asiassa sitruunaa, taitaa olla tässä nyt nimenomaan. Mutta ne kiiltäväpintaiset. Joo, siis esimerkiksi mistä noi tiivisteet tulee tuolta vaikka niin kuin, vaperesepteiltä. Niin tota, mä oon yrittänyt aina ottaa ne sillä niin kuin kauhean kauniisti auki ja tällainen niin. Näin, mutta nehän tuhoutuu ne kaulat niistä saman tien, kun ne ruupaa auki. Että niin. Ne on ihan kertakäyttöisiä, mutta, tota, no niin, no usein nämä muovipullokki, tai siis nämä pehmeät pullot, että niihin jää se aromi niin lujaa, ettei se lähde niistä enää sitten yhtään millään pois. Mutta näin se, että jos ne maksaa sen niin kuin pari senttiä, että se on lähinnä, että se on se aika, mikä niissä maksaa, että täytyy odottaa se pari kuukautta niitä pulloja. Että. Sepä. No niin, nyt tulee kuvasuhteetkin oikein ja kaikki näyttää vähän paremmalta, vaikka kohteet ei olekaan mitään missiainesta. Mutta tota, joo, kuuluu kuitenkin ihan ok. Juh. Juh. Joo, siis noi on aina semmosia, mä oon vaan pitänyt sitä nyrkkisääntönä tosiaan noissa niinku muovipulloissa, kun siinä on oikeastaan, oliko siinä kolme kategoriaa käytännössä, mitkä niinku muovitankkeja varsinkin tuhoa. Ja tota, täällä tulikin itse asiassa Hitboxin chatissa, että polykarbonaatti ja PMM on useimmiten on tankit. Niinku kovaa muovia käytännössä. T-litkut, sitruslitkut ja sitten tietyt kanelinesteet, niin saattaa syödä sen tota, ja salmiakki on yksi kanssa. Ja eikö kola ollut kans yksettä? Kola riippuu taas tiivisteestä sekin. Mä en nyt muista, mikähän kola se oli, mistä tuli aika paljon polemiikkia jossain kohtaa, että tota, muovitankit hajoisi siihen. Olisiko ollut pinkspottia tai jotain muuta vastaavaa? Niin, niin. Mutta joo, noissa on, kannattaa olla vaan varovainen, että jos se rupeaa rakoilemaan se tankki, niin sitten se tietää, että se on väärää materiaalia. Mutta joo, siis se, että niinku, ihan niin kuin, että vaikka puhutaan nesteistä, akuista, mistä tahansa, niin tota, mieluummin aina liian varovainen. Niin kuin. Nimenomaan, juuri ja näin. Se, että, niin kuin, että, ja se kanssa tärkeää, että kun tässä nyt kun ei ole semmoista niin kuin, mitään, niin kuin, virallista tietoa sillä, että tämä kulkee niin kuin tällainen näin niin kuin vaan niin kuin suusta suuhun ja näppäimistöltä näppäimistölle, että, niin kuin, että mitä joku sanoi jossain irkissä ja sitten se muuttuu totuudeksi, niin tota, aina parempi olla varovainen ja aina tarkistaa mahdollisimman monesta lähteestä kaikki jutut. Että. Ehdottomasti. Ja sekin on aina se, että tota, siis ei niin kuin ei varavenettä kaada. Ja nimenomaan näissä, kun on kyse siitä että nämä on kuitenkin meidän tupakinvieroituskeino, niin tota, mieluummin näitä käsittelee liian varovaisesti kuin se, että sä joudut siihen tilanteeseen, että sulla hajoaa jotain ja joudut kävelemään sinne kiskalle tai ABClle. Että sekin tota,
sekin pointti käytännössä mulla on yleensä aina siinä, kun mä ohjeistan. Että toki taas sitten lasipulloja on vähän vaikeampi saada ensinnäkin, ja siksi toisekseen se pipettihomma mulla on ainakin mennyt ihan täysin hermot siihen. No se on hyvä, että niinku, no mäkin ostin Vaperaseptältä pari niitä tylppäkärkisiä, no. Niin niitä piikkejä, neuloja. Niin ne on kyllä ihan hyvää kamaa, että joo. Mä ensimmäiset neulani kävin hakemassa niihin ihan tuosta lähiapteekista no ihan kallista kamaa on, ne on muutama senttiä tai niin, jotain, no, mitä niin. Ne maksaa, mutta se, että ne jo sillä, sekin on niin paljon jo niin kuin tekee turvallisemmaksi se homma, kun ostaa ne tylppäkärkiset. Plus niissä on niin kuin se tilavuus niin paljon parempi, että noin 50-50 nesteekin on jo semmoista, että niitäkin on jo aika tuskaa vetää semmoisen jonkun niinku injektioneulan läpi. Että. Niin on. Puhumattakaan sitten esimerkiksi, jos sulla on VG-pohjaan 100 milligrammasta nikotiinia ja se on pakkasessa ollut, niin ei se tule sieltä millään pois enää. Siis se on semmoista peitsellä saa kaapio. Lusikalla kaivataan sitten. Se on toi onko sulle muuten tullut tuossa noissa niin kuin, noissa litkuissa, niin onko sulle tullut PG- tai VG-herkkyyttä? Ei ole kyllä näkynyt sitä. No. Siitä oli joskus silloin alussa puhetta just, että niin kuin ajattelin, että kun kuuli, että tämmöistäkin vaivaa on, että niin se on mulla varmasti sitten. Mutta... Niin joo, niin sulla oli tosiaan, joo nyt muistankin, sulla oli se, että kaikki mahdolliset on varmasti tulossa. Ja niinku nyttäkin mä vedän mikä Gentleman's Whisperia, niin siinäkin maistuu pähkinä tosi vahvasti. Niin. Niin mä oon kans niinku pähkinälle hyvin allerginen, ja se on ihan hauskaa, että voi vetää pähkinämakuakin, eikä sekään aiheuta mitään, että toisaalta kyllä mä pystyn suolapähkinältäkin syömään, että se on varmaan se joku kypsytysvaihe siinä sitten, mikä sitten niinku... Aivan. Tekee se, ettei se aiheuta mitään. Niin, aivan. Tähän väliin haluan muistuttaa teitä tuosta, mä sohasin koko ajan tuohon Skype-ikkunan, mä laitan tuon Opsi-ikkunan siihen päälle, noin. Tässä vaiheessa haluan muistuttaa teitä tosiaankin siitä arvonnasta, käykää siihen osallistumassa. Ja mulla istuu vieraana oma moderaattori tässä, niin laitatko sä chatteihin sen Facebookin ilmoituksen, vai onkohan se mulla tässä nopeasti saatavilla? Taitaa olla itse asiassa. Mä yritän siivota kaveri, jos siinä on vielä jotain rähmää, kun mulla on toi lätkäteippi aina siinä päällä. Että niin jo. Mä kuulun, mä näytän niin kuin Max Paynein hahmolta. Tuossahan tuo on. Meillä on siis arvonta on käynnissä vielä 47 minuuttia tälle illalle, ja palkintona on siis Atlantis 2. Tuosta löytyy ohjeistusta molemmista chateista, ja vapingdrop.com on siis meidän yhteistyökumppani tänään. Ja kysymyksiähän meille voi laittaa. Me tullaan toiselle tunnille, itse asiassa ollaan hyvää matkaa ja toisella tunnilla. Mitäs muuten Jurkka sulla, niin ootko ajatellut noita hankintoja tehdä? Onko mitään kiikarissa? No, tavallaan mua kyllä houkutti se Lemo 2. Että se, niin kun, se taisi olla joku After Dark, missä mä puhuin siitä, että voisi olla semmoinen niin kuin ensimmäinen tämmöinen koottava vehje, mitä voisi niin koittaa. Että siihen näyttää niin pikkuhiljaa olevan niin kuin, niin kuin hyvät puolet voittavat huonot puolet. Aivan. Mutta siinä on tosiaan se, että se ei tarkoita pelkästään sitä, että mä ostan sen laitteen. Niin. Että mä en tiedä, että riittääkö esimerkiksi tuossa mun tässä iitikussa tai siinä valomiekassa teho siihen. Ja sitten, että tosiaan täytyy kaikki mahdolliset kanttaalit ja pumpulit ja tämmöiset näin hankkia sitten, että no, eihän ne kalliita. No ei ne kalliita ole. Mutta,
Sitten... Kalleen juttu varmaan on se, että, niin kuin, että se nikotiinin puolittaminen. Että kun tietää se, että tota niin, siinä on jo sitten sen verran höyryä, että, että tota niin, se ei ihan käy, että mä ostan tuosta vaan pohjanesteen ja vedän noin mun vanhat litkut niin kuin, niiden päälle sitten niin kuin puolet ja puolet, kun no sehän niin, vie sitten puolet maustakin. Että. Niin on. Ja onhan siinä tietenkin sekin, että noissa rakennettavissa, niin siis ne materiaalit ei itsessään maksa oikein juuri mitään. Ja sitten se, että se 5 tai 10 tai 15 metrin kelasta kanttaalia riittää niin kuin loppujääksi käytännössä, jos et sitten urakalla rupeaa rakentelemaan niitä. Tai heitä hukkaan sitä yksinkertaisesti. Jos sattuu ostaa vielä oikein paksusta kanttaalia, niin. Kun sitäkin saa vielä niin kuin miljoonassa eri vahvuudessa. Niin on, niin on. Ja kun ne ei tosiaan maksa, siis muistaakseni se taisi olla se 20 metrin kelakin, taisi olla jotain 10 luokkaa, 032 vai 028, ja paksumpiakin totta kai, mutta niitäkin löytyy niitä lankoja niin paljon erilaisia taas. Pumpulit ne ei maksa oikein juuri mitään, Rayon on vielä halvempaa kuin pumpuli, jota mä käytän tosiaan, siis toi Rayoni, ja niin, siinä se nyt oikeastaan onkin, että sitten se on enää omasta viitseliäisyydestä kiinni, kuinka paljon jaksaa näprätä sen jälkeen, että... Onko sä muuten jonkun niin kuin ihan konkreettisen eron huomannut siihen, että oliko sä käyttänyt aluksi jotain niin kuin pirkkapumpulia tai jotain? Että... Joo, siis mä käytin tai testasin ensin normaalia pirkkapumpulia, sitten mulla oli farmakeeriä, sitten mulla oli sen jälkeen oli tota mujia, ja kaikista niistä pumpuleista mulle tuli sama se todella karhea kurkku ja kuivas kurkku, ja sitten sen jälkeen rupesi kutittamaan kitalakea ja muuta. Ja mä kysäsin lääkäriltä jossain vaiheessa tuosta, niin sanoin, että siis se on ihan puuvilla yliherkkyys, joka tulee, koska se lämpenee se puuvi, tai se pumpuli, eli puuvilla kuitu. Niin kun se lämpenee, niin se mun keho reagoi eri tavalla siihen. Eli mä kävin tosi monta eri pumpulilaatua kävin läpi. Ja se ei vaan sovi, mutta toi sellukuitu, toi Rayoni, niin se toimii. Mikä se on muuten toi se... Silikoonilanka. Siis se on piidioksidia, silikaa. Silikaa, no. Joo, se on piidioksidilankaa, joo. Niin tota, onko se vielä niinku käytössä? On, siis kyllähän sitä käyttää, aika monetkin käyttää sitä vielä. Siinä on vaan se, että tota, silloin se nesteen kuljetus on mitä on. Koska se on semmoista punottua tavaraa, no ton Voodoo Woolin kanssa se on punottua, se kuljettaa aika hyvin nestettä. Mutta sitten tota, se, että kun se on lankamaisessa muodossa, niin sit on nyky noihin tota, rakennettaviin, niin sit on tosi vaikea saada paikoilleen siihen. Oh. Koska se, että se on aika jäykkää loppujen lopuksi sitten tota, niin kun yrittää muovata ja muotoilla. Mutta siinähän on etuna se, että se ei pala lainkaan. Sä et saa sitä kärähtämään ollenkaan. Et ennemmin se käämi palaa poikki, kun se tota, silika kärähtää. Että siinä on ehdoton etu on se. No se on kyllä hieno eli toi ihmisen kurkku, että, niin kuin, että se huomaa kyllä aika nopeasti, että jos joku on niin kuin vinossa. Että... Niin on, niin on. Ja rinnakalvot ärtyy hyvinkin hätäiseen sitten toisaalta siinä. Mites muuten sulla toi, no me ollaan juteltu tästä, mutta mä nyt kysyn sulta uudelleen sen. Niin kuin, ei mitään. Kun tässä... Noob Editionissa olla, niin kun sulla on sen verran vähän aikaa siitä loppujen lopuksi, kun oot tupakista siirtynyt. Paljon sulla meni sitä tupakkia ja mikä sai sut siirtymään ylipäätään höyryttelyyn, että kuinka kauan sulla oli sitä tupakkiuraa takana? No, mulla oli se, että se oli niinku puolet ja puolet. Niin. Että se oli viime syksynä, mä olin 32, niin kun on vielä pari kuukautta, niin tota, olin 16 vuotta polttanut. Ja tota, tuli vaan, niin kun, mä en nyt muista niin kun ihan suoraan sitä, että mikä se oli. Ne. Se, niin kun, no mä oon varmaan niin kun kertonut tämän tarinan sillä lailla, niin että se oli se, että kun mä kävin röykillä ja tuolla mun katolla ja tota, lokki paskaasi mun päälle. Niin. Ja tota, niin, itkin sitä irkissä toisaalla. Ja, ne. Ja tota, niin, tota,
Ei se varmaan siitä tarttunut, mutta jostain niin kuin mietin, että, niin kuin, että voisi niin kuin sähkörökeä koittaa ja sitten meidän yhteinen kaveri Redi niin nappasi kiinni ja rupesi niin kuin pistää mulle linkkejä ja tekstiä ja näin, että paskaksi tässä, että koitetaan. Ja se oli sitten kuukauden odottelu, kun laitteet tuli sieltä Fastekeltä Kiinasta ja nesteet tuli aikaisemmin ja tällainen. Ja mä kokeilin niitä ja sitten tuli hälytys baariin, niin jätin laitteet kotiin, meni vielä tupakalla sen illa, aamulla oli krapula, vedin sitten, tai sitten mietin, että, niin kuin, että meenkö tupakalle vai jotain tuon valotikun käteen ja sitten rupesin imailemaan sitä valotikkua, ja joo, että tähän tuntuu paljon paremmalta kuin tupakka tässä krapulassa. Ja ei ollut mitään semmoista, että tämä on mun viimeinen tupakka, minkä mä vedän tai mitään tämmöistä. Niin, että niin, se vaan jäi se röyki. Aivan. Ja niin, se tuntuu olevan se kaikkein yleisin, että siis, no kokeillaan. Sitten kun siihen on niin kuin siis, no tämähän on ihan ok. Ja varsinkin siinä vaiheessa, kun havaitsee sen, että se rutiini rikkoutuu, että sun ei tarvitse tunnin välein tai puolen tunnin välein tai mikä ikinä se aika onkaan, niin siis nousta siitä joko koneen äärestä tai missä nyt ikinä onkaan, niin aina ulos lähtee. Niin se on vaan niin paljon vaivattomampaa vetää sitä höyryä sitten. Niin se tuntuu olevan aika yleinen sellainen niin kuin tapahtuma juurikin se, että no, ei mulla enää mitään syytä mennä takaisin siihen tupakkaan. Et siinä ei ole mitään tietoista päätöstä ollut välttämättä, muuta kuin se, että kokeillaan, mitä toi on. Se mua pelottaa, että mitkä tässä seuraavat vaiheet on sitten, että ei tarvitse nousta koneelta. Että ehkä mä otan tuohon ämpärin viereen ja jääkaapin ja jotain. Ja sitten siis 5 litran tonkka, kato litkua vaan ja kalvopumppu siihen, niin aina saa suoraan kato atoon vetää siitä, ei tarvi enää mikään pullojen kanssa. No, toikin kuitenkin joku toi iso nautilus, niin se on niin iso, että sitä niinku kyllä pystyy kiskoon niinku koko päivää. Että eilen meni kyllä, niinku, eilen tuli sitä niinku ninjakästiä katsottua, niin vetäsi siinä niinku ihan niinku sulle niinku 1,5 tuntia tai jotain, niin nautilus meni tyhjäksi täydestä. Että yleensä on semmoinen niinku työpäivän kestää mulle. Niin. On se siis mäkin huomaan sen, että tää kestää työpäivän verran tää iso nautilus, mulla toi 6,5 milliä tai 6 milliä, noin suurin piirtein. Mut näin viikonloppuisin, niin sitä saa olla siis, mitähän mä sanoisin, nyt se kestää, se 5-6 tuntia kestää. Että se on niinku sen puolet käytännössä. Siitä, että se nesteen kulutus kylläkin se kasvaa, kun on kipolla, mutta toisaalta niin kasvoi tupakin kulutuskin. Se oli aina se. Siinä oli aina se paha juttu. Mulla varsinkin oli se, että heti kun sulla oli tuoppi kädessä, niin oli pakko vetää sitä tupakkia ainakin 2 tai 3 kappaletta perän jälkeen siinä. Tässä oli aika hirveitä nyt, kun järkikäteen näyttelee, että kuinka paljon sitä tervaa oikeasti tuli imeskeltua, plus niitä kaikkea muita myrkkyjä sitten taas. Mutta kertoo se nyt tässä ihan niinku lähetyksessäkin, mikä mä chattiin eilen kirjoitin, ja joku seille sitten sanoi Irkkiinkin, että, niinku, että mikä mulla oli tuossa viime perjantaina, kun kävi eräässä tamperelaisessa juottolassa, niin että mulle tultiin oikeasti, mä olin höyryttämässä röökikopissa, niin baarimikko tuli koputtaa mua olkapäähän ja sanoi, että hei, sä voit muuten vetää ihan tuolla pöydässäkin. Kaiken tupakin savun kesken. Ai kiva. No se oli aika rauhallinen baari. Okei, joo. Siellä oli muutama ihminen ja sielläkin mä sain esitellä laitetta ja kertoa, että mitä nämä on. Ja siellä myös muutama, siellä oli semmoisia niin vanhempia herrasmiehiä ja tällainen. Niin, joku sanoi joskus koittaneensakin ja mä sitten sanoin, että nämä laitteet on kehittynyt aika paljon, että kannattaa testata uudestaan. Että. Niin, aivan. Kyllä. Se on
Enemmän ja enemmän niitä baareja rupeaa olemaan siis myönteisemmällä kannalla siihen, koska sehän auttaa heitäkin ensinnäkin. Jos niistä tupakkikopeista pystyy luopumaan, niin se on yksi kuluerä vähemmän niille. Yksi kuluerä vähemmän. Että se on... Joo, siellä kysyttiin käämeestä ja oomeista ja kiepeistä, niin sieltä tuli sitten Saketilta heti toi linkki, niin se on varmaan se paras toi Steam Engine laskuri, että sillä katsoo, että... Se on joo, toi on hemmetin hyvä laskuri, sillä mä katson yleensä kaikkia aina. Siinä, se on vähän, se layoutti on vähän erikoinen, mutta kyllä siihenkin tottuu aika nopeasti. Niin siellä oli toinenkin kysymys, oli jossain, että mistä ostan reijonini? No, mä ostin sitä 10 metriä. 10 metriä ostin jossain kohtaa hintaan 4,5 taalaa muistaakseni, joten mä veikkaan, että mun ei tarvi seuraavaan 10 vuoteen ostaa reijonia, joten mä ostin eBaystä itse asiassa siitä silloin. Ja se ei siis, toi on niin riittosaa tavaraa sitten, varsinkin kun mulla on noita foggereita tosiaan, missä se toimii helvetin hyvin, niin ei mun tarvi, totta kai Caterpillari on vielä myöskin, mutta se on, no, se toimii mulla. Ja sitten kun se on tuommoista tosiaan nauhamaista, jos mä saan sen tuolta nätisti, tällaista nauhaa, lonkeroa, niin jos mä leikkaan tästä tosiaan siis niin, että Fokkeriin menee, niin se on kirjaimellisesti tompitunen pätkä, ja tästä saa kahteen eri Fokkeriin kahdelle, niin kuin 4 kappaletta vikkejä tuosta pienestä pätkästä. Että se on aika riittosaa tavaraa. Oliko siellä muita Kirka huutaa, että ai että Jurkka. No, niin. Mitäpä Kirka? Kirka tulee kukkoilemaan taas. Meillä on 33 minuuttia arvontaa vielä jäljellä. H-hetki kohta lähestyy. Koitetaan vielä uudelleen ottaa Keijo tähän puheluun, koska jäi juttu kesken sen verran pahasti. Mutta Jurkka, katsotaan tuosta. Niin katsotaan, jos tämä menee pitoon tämä meidän, Jurkka, sun ja mun puhelu, niin odota sinä langalla vaan, ei siinä. Mutta katsotaan, saadaanko me tuosta käyntiin. Olisiko nyt sitten... Noin. Ei, tuostahan minä en sitä saa, vaan mun täytyy tuosta tehdä se. Oho. Tyylikkäästi meni. Noniin. Koitetaan Keijo saada uudelleen tähän näin. Keijo saada uudelleen tähän puheluun. Tuli testattua Nautilus Mini. Tuo iskun kestävyyskin. Kesti laminaatin. No niin. Kyllä. Noin. Vähän nyt joutuu säätelemään ikävästi, mutta tässä nyt on tuossa päällä sitten noin meidän... Onko Keijo siellä kuulolla? Kyllä, täällä ollaan. No niin, hyvä, hienoa. Pääsit mukaan. Tuli näköjään ilmeisesti vähän tietoteknisiä ongelmia siinä sulla. Joo, mun yhteys on vaan vähän niin kuin rasvattu etana, mutta niin. Koitetaan pärjätä. ei se mitään. Ja live-lähetyksissä voi kaiken muista sattua, totta kai. Mä laitan tosta, tää nyt näyttää aika pahasti amatöörimäiseltä striimissä, mutta... Skypein ihanuuksia on se, että ei saa piilotettua niin kuin kuvattoman soittajan kuvaa, joten mennään tällä nyt hetken aikaa. Niin, sulla jäi juttu kesken. Minkälainen sulla oli siis se
me päästiin siihen, että 40 vuotta oli tota, tupakointiura ja erittäin hyvin tervatut keuhkot, niin tota, sulla jäi tosiaan se juttu kesken. Niin joo, siinä tuota, no, näiden höyrytelmien kanssa niin olisi pitänyt tajuta aikaisemmin ja ruveta etsimään tuota tietoa sekä välineistä että tuota käyttäjien. Mutta hyvä näinkin. Niin, kyllä kyllä. Aloitus. Tosiaan ja tuota, no, nyt on sitten välineet muuttunut. Sen verran minä teiltä kysyisin nesteistä, että mulla on ollut Inaveran tiivisteitä. Joo. Ja tota, sitten niin sellaiset jotkut tiivisteet, kun me ollaan sekoittanut sen tiivistepullon ohjeen mukaan. Joo. 50-50 seoks pohjanesteeseen, niin minkä takia tämä tuota, viikonkin kypsyttelyn jälkeen, niin siinä puuttuu se maku. Eli no on siinä kieltämättä se tiivisteen maku tai tämän makunesteen makua, mutta se on yllättävän mieto. No mä voisin tuohon oikeastaan sanoa ensin sen että tota, sillä tiivistesuhteella, ne mitä ne antaa, jos sinne annetaan jotain tota sekoitussuhdetta, niin ne on yleensä tota suuntaa antavia. Oikeastaan merkittävämpi on se, että mihin pohjaan sitä halutaan niin kuin valmistajan toimesta sekoitettavan, eli onko se PG vai VG-pohja. VG, eli kasvisglyseroli, kun antaa vähemmän makua, mutta enemmän höyryä, ja PG taas toisinpäin, eli tota, vähemmän höyryä, mutta enemmän makua. Niin siinä voi olla se pohjanesteen maku myöskin, joka sitten on niin kuin ristiriidassa sen tiivisteen kanssa. Joo, tässä on esimerkiksi niin Inaveran semmoinen tiiviste kuin lime. Niin siinä on pakkauksessa jo varoitus, että on hyvin. Ja nyt jäi lause kesken. Kuuleeko sä, Jurkka, enää? No mä kuulen sut, mutta nyt taas. Joo. Kyllä. Taisi mennä taas. Jaha. Koitetaan ottaa uusiksi. Siellä on yhteisongelma, joo, kyllä. We are having problems with this call, no shit. Mutta no, tässä vaikka välissä niin sanon niin. Se, että aika niin kuin sama vika rahikaisella, että mulla on niin kuin aika paljon ollut sitä, että niin kuin monekaan nesteet ei ole maistunut yhtään miltään. Niin just. Että, mä en tiedä, että onko se vaan, että niin kuin, onko se ihan makuaisti kysymys vai mikä, mutta niin kuin jokut nesteet ei vaan yksinkertaisesti niin kuin tunnu missään. Niin. Että, niin kuin, että se on, tilanne on nyt parantunut tässä niin kuin puolen vuoden aikana. Mm. Mutta niin kuin on ollut semmoisia selkeitä nesteitä, mitkä ei maistu yhtään miltään, ja sitten niiden kanssa on niin kuin luovuttanut, niin just. Että ei lähde koittaa uudestaankaan. Ja niin jo. Ja mä oon edelleenkin sillä tavalla, että niin, mä en ole ainuttakaan, niin kuin, nyt ostin sitä Flavor Bestin Black Licoricea, niin ostin uuden tiivistepullon, mutta mä en ole edes sekoittanut sitä vielä. Niin. Mutta joku nesteet maistuu helvetin hyvin. Mutta joku ei taas tunnu yhtään missään, että niin, siinä on tota niin, voihan se olla totta kai, että siinä on siinä pohjan, tai siinä tota, tiivisteessä on myöskin virhe käytännössä. Mutta jos sitä tapahtuu yksin, niin kun, siis jatkuvasti, niin tota no mulla on niin monen nesteen kanssa ollut niin. Sitä, että kyllä mä melkein enemmän pistäisin sen niin kuin itteni piikkiin, että mulla ei vaan makua se toimi tiettyjen nesteiden niin, kanssa. Niin. Kyllä, kyllä. Sitten on. Niin. Joo. Hetkonen, onko Kaijo linjoilla? Olen. No niin, noin. kuuntelit varmaan keskustelua tuossa välissä myöskin. Joo. Ja sainkin vinkkiä. Toi noin, niin me olen esimerkiksi tämä Inaveran just tämä lime. Joo. Jonka sekoitusohje on, tai siinä oli jo varoitus, että on hyvin voimakas mauti.
Niin, ja muistaakseni kahdesta, vai oliko, no sanotaan 3-5% on sekoitussuhde. Niin. Ja sillä jäi, mulla on ollut 30 milli lasipulloa sekoitettu se. Mä olen sitä ravistanut aina ohi mennen. Niin. Ja tuota, no, silti sen maku on lähes olematon. Okei. Okay. Ja menin lisään siihen 30 milliin noin 6-10 tippaa raakaa sit tiivistettä. Niin, niin. Sitten se alkaa maistua. Okei. Okay. Ja niin näiden kanssa on niin tota, jotkut sitten taas niin tota, esimerkiksi tämä, mikä, no teiltä kokeneemmilta pitäisi kysyä sellainen kysymys, että tiiviste aine kuin Max Blend, Inaveran myöskin. Joo. Onko tämä niin kuin maun boosteriaine vai jotain muuta? Mä en itse asiassa noista, koska mä en ole ikinä käyttänyt niitä, niin mä en itse asiassa osaa sanoa noista, siis ainakin etyylimaltolia muistaakseni käytettiin, vai isomaltolia, mitä se oli, niin käytetään aika paljon niissä niin kuin vahvistamaan makua, makeutta tai kirpeyttä. Mutta itse asiassa varmaan kaikkein parhaimman vastauksen, jos saat tällä hetkellä, chateille heitän pallon, ja nimenomaan jos siellä on Niska tai Sami tai tota Marko, Vaperiseptien Marko kuulolla, niin tuota, ehdottomasti vastatkaa te tähän, koska te tiedätte noista nesteistä taas sitten niin paljon enemmän. Ja mun mielestä niin kuin Irkissä niin Esmokeon kanssa niin kuin puhunut näistä, että se tietää, että mä en ole kanssa näihin niin kuin makuvahventeihin niin kuin yhtään niin kuin tutustunut, että tuolta tuli, näetkö Keijo, siellä on Hitboxin chatissa on toi linkki. Kiukkiksen laittama linkki tuossa. Niin siinä on ainakin yksi linkki. Mutta toki siis chatista löytyy niitä nesteasiantuntijoita. Mulla on semmoinen asenne oikeastaan noin nesteisiin, että jos se maistuu hyvältä, niin sit mä menen sillä, mikä maistuu hyvältä, että niinku ei ole niiden sielun elämää tullut sen joo, enempää. On. Kyllä. Mites muuten, Keijo, sulla sitten mikä sulla oli se varsinainen kipinä lähteä sitten höyryttelyyn, että siinä vaiheessa, kun löysit höyryttimet, niin oliko siinä se tietoinen päätös vai halusitko kokeilla vaan ja sitten totesit, että tämä onkin hyvä juttu? Joo, okei. Oma niin sanottu. Ja taas tipahti. Siellä on aika ikäviä yhteysongelmia näköjään. Joo. Niin, onko sulla muuten, onko sä perehtynyt noihin nesteisiin sen enempää, Jurkka? Nesteisiin enempää perehtynyt niin. Miten? Niin, siis sillä lailla, että ootko niinku ajatellut alusta lähtien lähteä sekoittelemaan vai tilatko edelleen pohjan tuolta Pink Mulelta ja... Joo, että no mun sekoitukset oli siinä, että tai mitä mä oon tähän mennessä tehnyt, että, niin kuin, että toihan on helppo, että jos sulla on joku niin kuin puolitankkia jotain niin kuin, ja kaadat sitten jotain päälle, niin. Mä niin kuin, nyt suunnilleen ensimmäistä kertaa tein sen niin. Viikko kaksi sitten, niin, mulla oli Flavorvestin Dr. Pepperiä, mä kaadoin siihen niin kapellan kulminttia päälle. Just. Ja no, se maistui just siltä, että kun olisi hiilihappotonta Dr. Pepperiä ja ammastahnaa sekaisin. Se meni putkeen sitten. Joo, että täytyy niinku vähän niinku pitää tauko kummastakin, niin, että, niin, että kun se kummittelee sen maku vieläkin niinku niin
Ota, mä otan tuon toiseen ikkunaan, otan tämän puhelun uudelleen sun ja mun välille auki. Ota vähän. No niin. No niin. Niin tota. Jaha, onko tää näin väärä? Väärä ikkuna sitten tietenkin on. Turpa Sepsen. Noin. Niin, niin tota, joo, se on, mulla on itsellä tullut kanssa noita justiin näitä ihan omituisia sekoituksia, kun ei tämähän voisi toimia. Joo, ei toimi. Ei, älä laita sitä kirsikkaa sinne. Tai sitten, hei, pöhnässä justiin sillä hei, tää on ihan hirveä tuhkakupin makusta, jos mä laitan sinne vaikka tota, mä laitan vähän voipullaa siihen mukaan. Älä nyt saata. Mutta toisaalta, kun noin litkot on loppujen lopuksi kuitenkin niin halpoja, niin niitä on sitten hyvä taas kokeilla. Et sä voi tietää, jos et sä kokeile. Ja se just, että niinku, mitä se on niinku posteinen 30 se polentra pölikkä sitä, sitä niinku grilleipeliäkin, niin tota, se, että tota, niin, no mä en tiedä, että, niinku, että viittikö niinku, tämän milliä heittää niinku menee nestettä kokeilun takia, mutta se, että, niinku, että kokeilee sillä tavalla, että sekoittaa ihan vaan tankissa, niin, niin tota, sieltä voi löytyä kyllä jotain ihan kivaakin. Että. Niin on, niin on. Mä muistan, silloin kun aloitin 2011-2012, mitähän se oli, niin yksi kaveri toi mulle, siis sen piti tehdä tupakkimaku, sen piti tehdä niinku, siis kamelin makusta tupakkinestettä. Ja se lisäsi siihen, tai se sekoitti siihen kahta eri tupakkia ja sitten tota, smoke pasaa vai power pasaa, mikä on Inaveralta, mikä maistuu jo, siis on pohja, joka maistuu jo tuhkikselta. Se maistuu ihan kesäkeitolta. Aivan karmeen makusta, siis se, että no yritetään kypsyttää tätä ja muuta, ei jumalauta, siis se maistui semmoiselta, ensin kesäkeitolta ja sitten kun se oli hetken aikaa seissyt siinä pullossa, niin se maistui pelkältä niin kuin siis tuoreelta perunalta, jonka se olisi nostanut siis maasta ja ottanut haukun, niin kuin perunan makusta, niin tämän piti olla tupakkia ilmeisesti. Oikein multaa vielä. Ja. Niin, suunnilleen niin kuin rohisee hampaissa vielä. No sitten se seuraava askel oli käytännössä siihen, hetkonen, millähän mä saisin tätä pehmenemään? No totta kai sitten mä rupesin sekoittelemaan kaikki oikein hullu kemisti joku viikonloppuilta. Yksikseni istuin koneella ja mietin, että joo, tästä voisi tulla hyvä. Mä sain siitä voi popcornin. Ja mä en ole onnistunut toistamaan sitä koetta. Se oli oikeasti ihan helvetin hyvää. Mutta just semmoinen niin kuin tuore popcorni, missä on leffateattereista tuttua voita, on niin kuin siinä mukana. Se oli ihan helvetin hyvä, mutta mä en tiedä, mitä mä tein. Joo, se olisi kyllä niin kuin yksi sellainen asia, että niin kuin löytää joku tämmöinen makukemisti. Mm. Että, niin kuin, että mikä se tietäisi suoraan, että ei tarvitsisi vaan niin kuin sovia pimeässä. Niinpä. Että, niin kuin, että joka pystyy sanoa, että yhdistää joku metsälude ja banaani ja tämmönen näin, niin, joo, niin joo. Saat sieltä mansikan. Niin on, ja niin on. Kun se kuitenkin niin kun, se on aika selkeää kemiaa, että niin se, niin kun, kemiassa tiedetään, että miten niin kun, aromaattiset yhdisteet syntyy. No ja siis hiilisidoksiahan että nekin on vaan pelkästään. Mm. Ja se, että sitten kun just niin kuin, no se on se meidän vaihtoehto sitten, että niin kuin, että heitellään vaan kaikkea sekaisin ja niin paskaa seinää ja katsotaan, mikä niin tarttuu. Että. Nimenomaan. Ja on tuossa siis, mua ei käy kateeksi noiden, tota, noiden nesteiden tekijät siinä mielessä, että miten niin kuin, kuinka monta iteraatiota ne esimerkiksi joutuu tekemään tietystä nesteestä ennen kuin se on valmista heidän mielestään. Tai sitten se, että tota, jos se neste ei olekaan, yhtäkkiä niin kuin huomaat joskus muutaman kuukauden päästä, jos on ollut myynnissä jo hetken aikaa, niin sitten huomaat, että nyt mä kyllästyinkin tähän, ja sitten tulee varmaan todennäköisesti saattaa Samillekin tai Niskalle tulla se justiin, että voi helvetti, nyt nekin kyllästyy, kun mäkin kyllästyn tähän. Ja äkkiä ruveta sekoittelemaan jotain lisää tai jotain uutta tai lisäämään tai poistamaan siitä reseptistä. Mutta niissäkin tosiaan se, että sekä Niska että Koni, niin tota,
niin tota, no mä en ole niskalta mitään muuta kuin sitä, Mr. Greeniä maistanut. Mutta otta, niin se, että miltä se maistui silloin, kun ensimmäistä kertaa maistoi, ja mitä se maistui silloin, kun veti niin kuin viimeiset pullonpohjat niin, siitä. Niin. Ja samalla lailla konin juomissa, niin se niin kuin muuttuu niin paljon, että kun sä totut siihen. Niin on. Ja niin, siis, no, siis ihan mikä tahansa neste, niin se ensin purasu on aina erilainen. Mä sanoin, että se on niin kuin oluen kanssa, että niin. Ensin purasu on paras, mutta, se, että se on niin erilainen. On, mutta sitten. Kun maku tottuu, niin sitten sieltä rupeaa niin kuin löytää pikkuhiljaa niitä kaikenlaisia juttuja. Että kyllä, kyllä. En mä tuon Gentleman Whisperin kanssa niin kuin mitään pähkinää maistanut alkuun. Niin just. Mutta nyt se on niin kuin melkein se, niin kuin mikä puskee sieltä kaikesta eniten läpi. Niin aivan. Kyllä. Ja totta kai makuaista turtuu, tai sitten jos ei välttämättä rupea turtumaan, niin se, että tota, sä vaan totut siihen makuun. Se on sama kuin se jauhat purkkaa. Ja siitä muka häipyy se maku. Ei se häivy mihinkään. Pistä muutama sokerikide suuhun, niin se maku tulee takaisin siihen purkkaan. Mutta siis sun makuhermot vaan turtuu siihen. Ne tympääntyy käytännössä siihen. Mä en tiedä, onko sä koskaan koittanut nikotiinipurkkaa? Mä joskus sitä vedin, niin mulla oli semmoista appelsiinin makusta nikotiinipurkkaa. Tää oli joskus niin kuin 2003. Niin. Intiin jälkeen mä päätin, että mä lopetan tupakan polta. Vedin laastareilla ja sitten purkilla ja se ei juurikaan maistunut appelsiinilta, mutta jos sitä puraskeli niin kuin pidempään kuin 5 minuuttia, niin se oli semmoista niin kuin tuhkakuppia tai jotain, että se maistui niin pahalta. Ja mä muistan kerran, kun mä hyppäsin bussiin, niin mun melkein piti niin kuin lähteä bussista pihalle, että mun on saatava syljettyä tää pois, kun ei huvittanut niin kuin liimata sitä purkkaakaan mihinkään niin kuin tuolin selkämykseen tai mihinkään. Hyi vittu. Joo. Se purkka on ihan hirveetä. Ja mäkin vielä, mulla on krooninen närästys, niin se, että kun siinä on siis se nikotiini, mikä siinä on, niin se ei, en tiedä onko puhdasta tai mitään muutakaan, mutta se, että jos sä nielet sitä vähänkin sitä nestettä, mikä siitä niinku irtoaa, tai siis se, niinku se liemi, niin mulla ainakin leimahtaa niin saatanan pahasti närästys uudelleen joka ikinen kerta. Eikä se vaan sitten loppujen lopuksi toiminut edes. No, se on melkein sama kuin niinku nuuskamehuja ihmisiä. Joo, se on toinen. Ja toi on mä koitin sitä inhalaattoriakin jossain vaiheessa, se pikkuinen, mihin tulee niitä ampulleja. Siis sainko mä siitä 4 timasut muistaakseni vetästyä ja sitten mennä sinne oksentaa, koska siis se yksinkertaisesti se oli käytännössä varmaan vaan pelkkää nikotiinia, ei mitään muuta. Ja siis maailman turhin laite. Totta kai, jos sulla se koko tupakointi perustuu siihen, että sun täytyy saada se niin kuin tämä liike, niin silloin joo. Mutta kun ohjeissakin sanottiin siinä, että vedä hitaita ja pieniä imasuja siitä. No, mähän vedin, kun sikaria tahtunut polttamaan, niin mähän menin sanoa suoraan suunnilleen hyvä, ettei se ampulli tullut saatana sieltä holkista läpi. Me pidetään pieni tauko, pieni vessatauko ja muuta tällaista. Me tullaan ihan justiin takaisin. Arvontaa on vielä 10 minuuttia jäljellä. Modet voisi laittaa varmaan linkit uudelleen tonne. 10 minuuttia arvontaa jäljellä. Arvonnassa on palkintona Aspiren, oliko se Aspiren? Oh, Atlantis 2 atomisaattori, joka on siis ihan uutuuden uusi. Mäkin ilmoittaudun, mä toivon, että mä voitan. Joo, kyllä, sinäkin saat ilmoittautua. Ainoa, joka ei saa osallistua, on minä. Tosi mulle tulee muuta palkkiota sieltä sitten. Mutta miksi mua aina syrjitään? Itkät sitten seteleihin. Niin. Pankkikolkiessa. Me tullaan ihan justiin takaisin. Pysykää linjoilla, mä laitan musaa tulemaan. Tai enkä laitakaan, koska on Skype-puhelu auki. Mä laitan vaan bannerin tuohon pyörimään. Me tullaan ihan justiin takaisin. Tää on Hörkästä. Olkka moi. Aiheena on aloittelijat. Aiheena on tämän koko sanotaanko kenen selkäranka
tupakoitsijat myöskin. Mitä sä yleensä sanot, jos sulla tulee tupakoitsija kysymään, että mikä toi laite on? No, mä niin kuin avaan kämmenen ja näytän, että tämmönen tää on vekoti, että tossa on akku, tossa on tankki ja sieltä tulee höyryä ja aika usein sitten tulee niin kuin pyyntö, että saako maistaa. Niin. Ja, että ota siitä, että paina nappia ja ime rauhallisesti. Niin, kyllä. Ja sitten yleensä tulee köhintää perään. Niin joo, kun se on niin erilaista toi höyry kuin se savu taas sitten, kyllä. Onko sulle tullut paljon pyyntöjä sillä lailla, että kattelisitko sä mulle jonkun laitteen? Tai mikä mun pitäisi ostaa? Ei oikeastaan, että yksi kaveri nyt tuossa oli innostunut, että kunhan saa vaan rahat haalittua kasaan, niin koittaa sitä, että sekin on ollut semmoinen, että se on pitkiä taukoja pitänyt tupakoinnista muutenkin. Niin, niin. Mutta olisi sillä lailla niin kiinnostunut. Ja sitähän tuolla Irkin puolella mä kyselin saman aikaan Skype-chattasin sen kanssa ja, niin. Ja kysyin vinkkejä, että mä suosittelin sille sitä e-grippiä. Ja sitten näitä vehkeitä, mitkä mulla on. Että ottaa niin kummassakin puolensa, että e-grippi on yksinkertaisempi. Siinä on se yksi vaadittava osa vähemmän. Niin. Että e-grippin miinus on lähinnä se, just se, että se tankin tyhjääminen tai peseminen. Niin joo. Ja se, että sä et niin kuin lennossa siihen vaihda mitään, että no tietenkin sä voit jotain tippanokkapulloa pitää mukana. Niin aivan. Kyllä. Mutta niin. Näin on. On se ehkä pikkasen ehkä hankalaa, että varsinkin alussa niin kun sulla täytyy olla niin satavarmuus siitä, että sulla löytyy, että se toimii, koska sä et kuitenkaan voi kävellä minnekään kioskille ja ostaa uutta vehettä. Sehän siinä on. Ja sitten se vaikeus vielä tosiaan, että monilla tuntuu olevan edelleen se netistä tilaamisen, se kynnys, se on aika korkea loppujen lopuksi. No ei meillä ole välttämättä kaikilla, mutta siis se, että varsinkin aloittelijoilla. Se on varmaan ehkä enempi just niin kuin meistä ehkä sukupolvi vanhempia. Niin, aivan. Joille se on vaikeeta. Joo. Tai niin kuin, kyllä mä luulen, että niin kuin meistä niin kuin plus 10 vuotta ylöspäin ja kaikki alaspäin niin on jo ihan täysin tottunut siihen, että niin. Aivan. Kaikki tilataan netistä. Se on joo, se on totta, se on totta. Mutta toisaalta, mä tiedän muutaman semmoisen henkilön itse ihan henkilökohtaisesta lähipiiristä, joka ei vaan yksinkertaisesti tykkää tilata netistä. Ja ei välttämättä ole edes pankkitunnuksia, joka kuulostaa hullulta, mutta ei välttämättä ole edes. Että siinä mielessä niin näitä henkilöitä totta kai löytyy myöskin. Tarkennan tuohon, että mitä tarkoittaa, että ei ole pankkitunnuksia. Niin siis nettipankkitunnuksia, verkkopankkitunnuksia nimenomaan. Tai sitten ei ole linkittänyt ikinä esimerkiksi PayPaliin. Ei tiedä, kuinka ottaa PayPal käyttöön, tai ei ole luottokorttia tai näin poispäin. Niin siinä on niin kuin monta muuttujaa on. Se kuulostaa ihmeelliseltä, että jos ei ole niin kuin nettipankkitunnuksia. Että... No niinhän se kuulostaa. Sehän kuulostaa, mutta... Miten ne hoitaa yhtään mitään? Niin, koska sisäänkäveltäviä konttoreita, niin niitä on huomattavasti vähennetty, ja niitä on aina vaan koko ajan vähemmän, mutta no. Kun ne laskuautomaatikki on lähtenyt jo joka paikasta, tai ne maksaa jotain, niin kuin 6 € per lasku maksaa jotain laskua. Että... Ja sitten, no Bugamun, no niin, Joonas on chatissa, tervetuloa. Bugamun, itse tykkään nostaa kaikki kivijalkaliikkeestä. No se on, siis sitähän mekin ajetaan tässä, no mekin. Sitähän, joo, siis se on kyllä hyvä. Ne. Siis, ne. Mä en ainakaan niin kuin vastusta kivijalkaliikkeitä mitenkään. Että se, että niin monet tavarat niin kuin
varsinkin joku vaatteet ja tämmöiset, niin, niin, tota, niin se on vähän outoa, että niitä katsoo jonkun mallin päällä ja toivoo, että ne sopii sitten itsellekin, että niin, yhtä aivan hyvin. Ja tällainen näin, mutta niin, siis just joku tommonen niin kuin elektroniikka ja tämmöinen näin, niin se on tosi, niin kuin, se rupeaa tuntua jo niin kuin vähän kummalliselta, niin kuin, että sä niin kuin otat omaa aikaa, sä kävelet jonnekin niin kuin liikkeeseen ja tutkii ja käpistelee sitä niin kuin yhtä tuotetta, mikä siellä on siellä jossain kivijalkaliikkeessä. Ja sitten niin, teet sen ostopäätöksen sen mukaan, mitä se myyjä sulle sanoo. Niin. Kun sen sijaan sä voisit mennä vaikka johonkin niin kuin, mihinkä tahansa verkkokauppaan ja niin kuin katsoa, että, niin kuin, että täällä on miljoona samaa tuotetta, sä valkkaat sieltä parhaa ja sitten menet katsoa niin kuin miljoonasta muusta verkkokaupasta, että, niin kuin, että mistä hän saa halvimmalla. Niin, aivan, totta. Totta, se on, niin. Itsekin haluaisin kylläkin huomattavasti enemmän sitä, että tuota, siis tässä olisi esimerkiksi Tampereella olisi keskustassa joku semmoinen höyryliike, josta niin kuin, jos mä tarvin nautilukseen autoja, tai jos on uutuuksia tullut, että hei, onko sulla tota, mulla on esimerkiksi tärkeää se, anteeksi, pieni röyhtäisy, mulla on esimerkiksi tärkeää se, että onko tämä, niin kuin, paljonko nämä painaa? Jos mulla on joku kevyt työmodi esimerkiksi, niin paljonko nämä painaa? No fokkerithan painaa kuin synti. Mutta ei sitä, et sä saa siitä niin kuin semmoista osviittaa, että vaikka speksisivulla lukee, että 85 grammaa, niin niin, no mutta paljonko se on siinä modin nokassa? Mikä se oikea tuntuma on loppuviimeksi? Niin just tämmöisille. Ja sitten aloittelijoiden olisi huomattavasti helpompaa mennä ostamaan. Tosiaankin, kun ei tarvi todellakaan, niin kuin sanoit, niin ei tarvi niitä miljoonaa verkkokauppaa käydä läpi. Joo, ja siis se, että mä muistan, kun mä ensimmäisen kerran kattelin just jotain Fastingin sivuja, niin mä olin ihan helisevässä, että niin kuin mitä heinävettiä, että kun täällä on näitä miljoona eri laitetta ja tällä, että, niin kuin, että siinä kohtaa niin kuin, olisi se kauppiaskin hyödyllinen, että se pystyisi niin kuin, kertoa, että mikä olisi hyvää. Ja tietenkin se, että niin kuin, palataan oikein kunnolla taaksepäin, mitä mä sanoin siitä, että, niin kuin, että täytyy olla niitä varalaitteita, että kun et voi käydä mistään huoltoasemalta ostamassa, että jos niin kuin, loppuu neste tai akku tai jotain, niin sä et vaan saa niitä mistään. Että, aivan. Niin, se olisi kyllä ihan tavallaan niin kuin hyvä, että niitä olisi, mutta se, että, niin kuin, että sitä sen verran miettii niin kuin sitä bisnespuolta, että niin kuin, niitä, se ei varmaan vaikka niin kuin joka ikinen tupakoitsija nyt kääntyisi yhtäkkiä höyryihin, niin se ei olisi järkevää pitää niitä kauheasti niitä kivijalkaliikkeitä, että no ei tietenkään sillä lailla, että niinku se markkinat saturoitaisi sillä, vaan siis lähinnä sekin, että kivijalkaliikkeenähän voidaan tarkoittaa esimerkiksi vaikka R:ää tai tota, täällä tota, Juvenesta tai näin poispäin, jossa on siis paljon asiakasvirtaa löytyy, mutta niillä olisi sen tupakkikaapin sijaan niillä olisi höyryvermekaappi. Sä saisit ne 10-15 millin pullot, saisit sieltä suoraan, jos sulla litkut loppuu, tai atot esimerkiksi, pari ja kolme eri niinku, tyypillistä atopäätä olisi siinä, tai akkuja esimerkiksi. Joo, siis se olisi niin, kuin, niin hyvä, että just, että lataanpa tässä bussikortti R:llä ja että niin kuin niin. Viisipäkki nautiluksen autoja. Niin, esimerkiksi. Ja vaikka niin kuin, että siellä on jotakin uutta nestettä tullut, löytyy valikoimaa, että niin kuin mitä ei ole maistanut aikaisemmin, vaikka sitten ihan täysin nollaniksana, mutta kuitenkin, että siellä olisi jotain tarjontaa olisi, niin tota, se, että tai sitten joku tämmöinen kultainen keskitie, 10 milligrammanen tai jotain vastaavaa, ja hei, mä voisin maistaa tota päivän kakkara roadkill musta marja yhdistelmää, koska mä en ole sitä maistanut aikaisemmin. Että no niin, joo. Ja sitten porkkana persikka purjokakkua seuraavaksi. Mutta se, että sulla on sitä valinnanvaraa ihan oikeasti, ja se on niin kätevää. Onko
mä rupesin miettimään tota niinku sesonkia, että niinku onkohan mämmin makusta nestettä kukaan tehnyt. Niin muuten. Luultavasti ei ja hyvästä syystä. Se on tota... Niin ja siitä itse asiassa luonnollisena, onkohan rukiista tehnyt kukaan vielä? Niin en tiedä, miten se toimisi. Että... Sekin on kyllä hyvin semmoinen suomalainen maku, että ota, niin, mä en tiedä, mihin ruista edes käytetään missään niin kuin muualla maailmassa. Että... Niin, aivan. Hei, pieni muutoinen ilmoitus. Arvonta on, joko arvonta on päättynyt 21.00 tai aika erosta johtuen menee tunnilla eteenpäin, koska tuota, tämä kaveri, joka suorittaa arvonnan, eli liikkeen omistaja on Saksassa tällä hetkellä. Me ollaan Irkissä yhteyksissä ja varmasti tulee kohta linjoille, joten tuota, hän lähettää mulle tuon mailin, missä on osanottajat ja sitten voittaja siinä myöskin. Joten me odotetaan vielä, joten nyt kun ei lisää infoa ei ole tullut vielä, niin menkää sinne. Te olette todennäköisesti olette mukana edelleenkin tämän tunnin siinä vielä arvonnassa. Ja tuota, mä ilmoitan mahdollisimman nopeasti, kun mä saan tietää lisää. Mutta tota, virallisesti... on 5 minuuttia sitten päättynyt arvonta, ja voittaja julkistetaan heti, kun voittaja saadaan arvottua. Mutta tuota, niin, minä pidän ajan tasalla heti, kun saan itse infoa. Näin. Minähän mun piti, niin siitä niistä makunesteistä, toi Flavor Arthan niin kuin varsinainen makujen karkkikauppa siinä mielessä, että kun heillä on justiin sitä perunaa löytyy ja parsaa ja pekonia ja muuta tämmöistä, jotka on siis elintarvikemakuja. Mä kattelin sitä joskus, niin kun linkitettiin, niin kattelin sitä niin monttu auki, että mitä. Ja sitten kun siellä on sipuli, ja sitten siellä on, niinku, siellä on kasviskategoriassa on erikseen, niin siellä löytyy sipuli, punasipuli, valkosipuli, ja sitten on vaan pelkkä sipuli, jossa on ilmeisesti punasipuli ja valkosipuli ja keskenään. Mutta sellainen, mihin tätä, kuka tätä, miksi? Mutta onko niissäkin sama kuin tota, niin, mikä Kapellan nesteissä, että niin taisi olla, että ne ei ole niin kuin yksinomaan pelkästään niin kuin sähköröikiä, vaan ne on niin kuin... Ne on ihan elintarvike niin. Makuja, joo, kyllä. Mm. Että niitä... Välttämättä kaikkea ei tarvitse piippua niin. Laittaa, mitä tarjotaan. Että... Aivan. Kyllä se olisi mielenkiintoista joskus maistaa jotain, kun... Se on joo. Tai jotain. Tota, mäpä laitan tuonne tota... Niin, noin, nyt laitoin sinne. Laitoin sähköpostia laitoin eteenpäin. Ja tuota... Oho, no tämähän kävi mielenkiintoiseksi. Ei arvonnasta, vaan mulle tuli treffikutsu. Jaa, kästi poikki. No ei nyt tässä kohtaa ainakaan. Mutta noissa on siis noi kaikki makutiivisteet ylipäätään, mistä tehdään nesteitä, niin nehän on ihan elintarvikemakuja. Sä voit laittaa niitä käytännössä mihin vaan. Ne on ihan siis hyväksyttyjä elintarvikemakuja. Ja tota, mä teen itse asiassa niin, että mä laitan esimerkiksi vissyyn. Se on siis, ja, no niin, sieltä VDP tuli. No niin, nyt saadaan tuota... Nyt saadaan tuota pikkuhiljaa arvontaa eteenpäin. Niin tota, tosiaan vissyyn. Esimerkiksi tota, yksi semmoinen, mikä mä oon huomannut, mikä on ihan helvetin hyvä, Flavor Westin kiivi mansikka ja siihen pikkasen Perfumers Apprenticen piparminttua. Aivan loista. Ja mä laitan sitä tämmöiseen puolikkaaseen tai puolen litran tuoppiin, niin laitan sitä noin... 4 tippaa ja 4 tippaa, ja sitten vissit päälle. Tulee helvetin hyvä semmoinen niin kuin vienomaku siihen niistä nesteistä.
Ja nimet, osallistujat menee juuri nyt random.orgiin. Täällä on live-seurantaa siitä ja kohta tulee voittaja. Voittajan nimi esiin, tai sähköpostiosoite. Ja voittajalle tiedoksi sen verran, että sitten kun voittajan nimi on selvillä, tai voittajan sähköpostiosoite on selvillä, niin yhteystiedot meikäläisen, eli kuolus@gmail.com, siitä sähköpostiosoitteesta, jolla osallistuit, niin yhteystiedot, niin mä saan ne sitten eteenpäin. Mä oon nyt pikkasen jännittää. 92 osanottajaa. Ja tuota... Niin, Iceforce sanoo, että kun kerran mainitsit, että noin elintarvikemakuja, niin mainitsen vielä Just in Case, että kaikki mahdolliset Dr. Oetkerit ja muut ei toimi. Niin, aivan. Ne pitää nimenomaan olla PGVG-pohjamakuja. Joo, siis se, että vaikka tuossa puhuttiin, että, niin kuin, että seikkailkaa ja kokeilkaa, niin... Mm. Niin, siis nimenomaan nyt puhutaan näistä, jos te olette höyryttelyliikkeestä ostanut tai höyryttelykaupasta ostanut niitä pohjanesteitä, niin ne on siis sellaisia, joita voi tota molemmissa käyttää. No niin, 92 osallistujaa. Ja tuota, siellä on ilmeisesti Random Orgin täyttö käynnissä, joten me palataan VDPn kanssa ihan justiin kohta tuohon. Sillä välin käykää katsomassa vaikka vapingdrop.com, se on ihan mielenkiintoinen paikka, toimii kimppakauppaperiaatteella. Jurkka, laitatko sinä vaikka vapingdropin urlit tuohon chatteihin? Niin... Joo, mulla olisi tuossa aikaisemmin vielä ihan niin kuin... leikepöydällä, mutta nyt mä joudun sen hakemaan vielä uudestaan, mutta eihän tässä mitkään mene. Tuultahan se löytyy. Noin, ja. Ja meillä on... Meillä on voittaja tiedossa. Voittaja on, mä laitan tuohon itse asiassa, Atlantis 2 menee, TomiAlhonen@gmail.com, onneksi olkoon TomiAlhonen@gmail.com. Saisiko, että onnea Tomi? Onnea Tomi, tällä äänellä. Vastaa nopeasti. Onnea Tomi, hei, aplodin paikka. Tomi Alhonen siis, laita tuosta sinun sähköpostiosoitteestasi, laita meikäläiselle kuolus@gmail.com, laita yhteystiedot, niin mä laitan ne eteenpäin sinne. Onneksi olkoon vielä kerran. Atlantis 2 on sinun ja se lähtee Briteistä tulemaan teikäläiselle. Tulee tuota ensi viikon, onkohan tiistaina vai keskiviikkona, hän lupasi lähettää sen eteenpäin, niin siitä varmaan viikko menee sitten. Sitten tuota... niin tuota on sulla. Näin. Tomille vielä kerran onnea. Onko Tomi siellä? Nyt mulla on oma sähköposti auki. Laita tulemaan kuolus@gmail.com, niin tänne vaan sähköpostia, missä on sinun yhteystiedot. Kiitos. Näin. Mä otan tosta. Laitetaan se tonne ylös, niin. Ja ilmoittautuukohan hän. No varmasti kohta. Mä laitan tohon noin. Toivottavasti oli joku tuorempi höyryttelijä, että sai niinku hyvä vetkeä siitä heti. Että... Tiedot. Isä kirskuttelee hampaita tässä, että miksi en voittanut. Noin, nyt. Jos hän ei ole chateissa, niin hän ainakin näkee ton bannerin tuossa ylhäällä. Me jatketaan keskustelua vielä. Me ollaan 3. tunnilla tällä hetkellä. Tää on Höyrycast. Perjantai 3. päivä huhtikuuta. Aiheena aloittelijat ja
Noob Edition, niin sanotusti. Kysymyshanat on auki edelleenkin. Tänne vaan tuota, kysymyksiä meille, Jurkalle ja mulle, tulemaan. Kysykää mitä vaan, me vastataan mitä vaan näin 3 tunnin kunniaksi. Ja tota, VDP sanoi, että Tomi Alhonen teikäläiselle tulee vielä huomenna suoraa viestiä myöskin tältä tuolta arvonnan, tai siis VDP:ltä, eli Vaping Dropilta tulee teikäläiselle vielä viestiä sitten lisäksi. Saankin kysyä, että onko mitään superjippoa Tukkosen Nautilusaton avaamiseksi. Kuumaa vettä sieltä ja puhallat reilusti läpi. Eipä siinä oikein muuta. Jos ne on ne... Se oli aika siisti temppu, mistä sä, en mä tiedä kuka yleiseen jakoon se meni se video, minkä sä teit yhdelle aloittelijalle, joka kysyi, että se oli aika siistiä, niin kuin, se oli mullekin aika oppimismatkaa, että, niin että kuinka niin kuin toi iso Nautilus avataan, että, niin kuin, että kuinka sieltä saa paremmin höyryä, niin kerro omin sanoin. Niin, siis tässä isossa Nautiluksessa on, mä voin laittaa sen jakoon vaikka sen videon, mutta tässä isossa Nautiluksessa on, kun tämä rakenne on sellainen, että toi piippu kiertyy suoraan atomisaattoriin, niin toi atomisaattorin piippu menee sen atopään reikien päälle, jos sä ruuvaat sen kiinni asti. Eli tehdään sen näin, niin se näkyy paremmin. Eli nyt mä ruuvaan tämän tankin ihan kokonaan kiinni. Laitetaan tosta muuten tota... Niin, mä en saa kameraa säädettyä. Mä voin laittaa sen jakoon, mutta nyt se on kiinni toi tankki. Ja kun sitä rupeaa avaamaan, niin sieltä tulee ihan selkeästi nousee kuplia, jolloin toi hattu tulee sen atopään reikien edestä pois. Eli vähän niin kuin nesteen syöttönä pystyy käyttämään sitä. Ja tällä kikalla pystyy muuten ihan täysin 100% VG:tä vetämään Nautiluksesta. Tuossa Irkissä niin Alpetti kysyi, että millä vehkeellä vaputtelen, niin, mulla on ihan 20-wattinen e-stikki ja kyllä. Iso Nautilus ja pikku Nautilus löytyy tuosta, mä vaihtelen niiden välillä. Että... Kyllä. Mun täytyy hoitaa nopeasti vielä pari byrokratia-asiaa tuon VPD:n kanssa. Ja Alpetti, että on huonosti valinnut, että hyvät vehkeet. Ainakin on tyytyväinen ollut. Että. Kyllä. Joo, ja siis aistikki on helvetin hyvä laite. Mä puhun sen puolesta edelleen. Ja Nautilus nimenomaan myöskin. Laittera kysyy, mitäs nuo Nautiluksen atot, kun ottaa uuden käyttöön, niin pitääkö sinne pumpulille laittaa pari tippaa nestettä vai miten? Kannattaa, mutta ei se ole välttämätöntä. Varsinkin jos sulla on vähäkään juoksevaa nestettä, niin, se kyllä imasee aika hyvin. Joo, no, mä en ole koskaan laittanut. Ja ihan hyvin toimii, että joku tykkää laittaa. Mun niin kun ensimmäinen intuitio on siitä, että se sitten lähtisi kurlaa aika äkkiä. Niin. Mutta se, että se melkein kun sä tankkaat sen, niin, kyllä se on ihan niin kuin vetokelpoinen saman tien. Että... Niin joo. Että, no mä teen sen varmuuden vuoksi, koska Nautiluksen atoissa on se, että kun se on semmoista komposiittimateriaalia, siis siinä on silikaa ja pumpulia. Ja se sisempi osa, mikä siinä on sen käämin välittömässä läheisyydessä, niin se on sitä pumpulia. Jos se palaa, niin se on kokonaan entinen. Sä et pääse siitä mausta eroon ikinä. Ja kun mä en tiedä, että kun mulla ei koskaan käynyt sitä, että mulla olisi kärähtänyt ne. Että sitten ne menee niin kuin lopullisesti tukkoon, mutta ikinä ei ole kärähtänyt. Mullakin on tosi harvoin, mutta kun se käy, niin se käy tosi nopeasti sitten taas. No se voi olla, että kun mä vetelen niin maltillisilla vateilla, että mulla on niin kuin periaatteessa... Niin mulla, aina, mulla on nykyään aina niin kuin, mulla on 9,5 vatilla, että joo, mä en ole korkeammalle sitä edes nostanut. Että, niin, aina. Että kun... Siinä kohtaa toi 50-50 neste, niin, se menee hyvin, se ei kurlaa koskaan ja toimii vaan. Että... Kyllä. Ja mullakin on oikeastaan ne kerrat, kun mulla on kärähtänyt, mulla, tai Sagilla, itse Sagilla on kärähtänyt useammin kuin mulla, mutta
ne kerrat, kun ne on kärähtänyt, niin se on ollut juurikin se, että siinä mä oon tyrkännyt suoraan sen 15 wattia siihen. Eikä sitä ei ole sisään ajettu vielä millään tavalla. Joten nyt, jos hankitte Nautiluksen, jos käytätte Nautilusta, lähtekää nostamaan sieltä 10 wattista sitä tehoa, tai itse asiassa 8 wattista. 8 olisi niin, ehkä parempi. Niin, että siitä lähtee nostamaan sitä sitten siihen, että mikä niinku tuntuu sitten hyvältä itselle. Ja ei kannata tosiaan se 15. Ja se tosiaan se muutos ei tapahdu sillain niinku se seuraavalla imulla. Joo, ei. Että niinku että jos sä vedät 8 ensin ja sitten kurlaa ja sä muutat se heti niinku 10 ja tota niin sitten ihmet, että kurlaa vieläkin ja sit sä vedät jo täysillä. Että se että niinku että jos se kurlaa, se tarkoittaa, että siellä on sitä nestettä, niin antaa sille hetken aikaa ja imee rauhallisesti. Niin, aivan, kyllä. Ja sekin tosiaan, että tuossa Nautiluksen atossa, kun se johtuu siitä rakenteesta, kun se on sylinterimäinen tosiaan se rakenne, ja sitten se, että se on ne reijät, mitkä siinä on neljällä, niin kuin neljä reikää, niin kun se käämi on siellä niin syvällä, sen nesteen täytyy kulkea loppujen lopuksi aika pitkä matka molemmilta puolilta, tai kaikilta puolilta sinne käämille itselleen. Ja sitten siellä on vielä se teräsverkko siinä, joka niin kuin estää sen, että se ei lähde purkantumaan, jos sä imaset sieltä tosi kovaa, niin se ei lähde, se fylli ei lähde sieltä kokonaan ylös tai ulos ylipäätään. Se, että mikä mulla oli alkuun silloin, kun mä aloitin, niin ensimmäisen pari kuukautta, että se, että mistä tuli just se niin kuin oikein niin kuin ne. Vitsi ylipäätään, ettei niin kuin meikäläisestä tullut mitään höyryä, niin vähän katsoin. Katsoin yhtä vanhaa autopäätäni, niin niissä oikeasti ne reijät sinne, niin kun, sinne niin kun imutusaineelle, niin ne oli puolta pienemmät kuin mitä näissä niin kun nykyisissä, mitä mä oon niin tilannut. Just, että niissä on joku muutos tapahtunut. On varmasti, joo. PVC-koileissakin. Joo. Että. Näin on. Kyllä. Siellä on ainakin 2 vai 3 eri versiota on ollut koko niin kuin tämän Nautiluksen elinkaaren aikana on ollut liikenteessä. Pelkästään BVC-atoista. BDC-atoistahan oli 2 versiota oli liikenteessä. Ja se, miten ne eroo keskenään, on tosiaankin se, että BDC-atoissa oli 2 käämiä. Ja ne oli niin kuin ristikkäisessä asennossa, ne oli horisontaalisessa muodossa siellä, kun BVC on taas sitten 1 vertikaali, eli pystysuunnassa oleva käämi. Niin siinä on semmoinen iso rakenteellinen ero. Sen takia toi BVC kestää enemmän tehoa ja sitten se, että se kestää huomattavasti enemmän sitä litkun kuljetustakin vielä. Mulla on täällä pari purkukuvaa itse asiassa. Mä etin justiin tossa. Niin tossa on nyt ruudulla näkyy tuota BDC-ato purettuna, ja tommoseen kuntoon se meni mulla olisikohan tosta mennyt läpi 100 000 milliä Flavor Vestin jotain tosi makeeta tavaraa. Että siis noin, silloin kun se on tukossa, niin sille käy näin. Ja. Eli se, että toi on ihan oikeesti tukossa. Se on joo, siis se on varmaan hyvä tunnusmerkki, tuossa näkyy tuossa kuva ihan vasemmassa reunassa tuo reikä. Niin siitä ja sitten päältä, niin jos se näyttää ihan mustalta, niin se on luultavasti kaput siinä. Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Mulla on tässä toinenkin kuva on vielä, olisikohan se tämä. Oho, nyt se on aika iso. Laitetaan fit to screen, niin tuossa on sen käämin rakenne, eli se imeytysaine on tosiaankin tuossa ympärillä, ja se käämi on vaan siellä sisällä pystysuunnassa, niin huomaatte, että ei siinä kauhean isoa ole sitä niin kuin reikää, millä käytännössä sitten se ilman pitäisi liikkua siellä vielä sen nesteenkin läpi, tai nesteen kanssa, joten tuo käämihän joutuu ihan hirvittävälle rasitukselle, ja sieltä kulkee sitä tavaraa ihan oikeasti suhteettoman paljon, tuossa tuohon kokoon nähden. Onko sä ikinä koittanut tuommoista niinku käsipelillä niinku rebuildata? Ei noita Nautiluksen atoja, ei, mä en näe mitään järkeä siinä. Ei niin kuin, siis Protankissa se meni vielä ihan ok, mutta ei noissa. Joo, että jos se, mitä se maksaa niinku joku
paljon se maksaa se 5-päkki noita atoja? Olisiko haluut 8 € halvimmillaan? Jotain tämmöistä. 7-8 €, jotain semmoista. Sitten, jos se kestää se yksi pää, niin nesteestä riippuen, niin sä saat, niin kuin mullakin on sillä lailla, että niin tämäkin, että mä käytän noita sillä lailla, että kun mä vaihdan makua, niin mä otan sen atopää, mä vedän sen hanan alle, niin puhaltelen sen kuivaksi, sitten tota, niin, jätän sen kuivuun johonkin, ja sitten niin kun, ehkä saman päivän aikana, ehkä seuraavan päivän aikana, niin mä vedän sen sinne niin kun, nautiluksen juureen kiinni, niin painelen muutaman kerran, että sieltä niin kun, kärisee nesteen pois ja vedet ja aivan tällainen. Siinä jää aina jää väkistäkin makua vähän, mutta niin, tuota, niin, kyllä. Niin, tuota, sillä meiningillä niin, ne kestää semmoista niin kun, kuukauden luokkaa yksi. Niin, että, niin. Mullakin kestää nämä nautiluksen atot, niin kyllä ne se 3 viikkoa kestää, joka meinaa siis sitä, että ja sä hyödytät paljon enemmän kuin niin meikäläinen. Että ja mulla menee tosi makeita litkoja, ja mulla menee niin kuin VG:tä menee tosi paljon, että siis mitähän siinä menisi? On se varmaan ainakin 100 milliä, 150 milliä per nautiluksen ato, että noi on niin kuin siis siihen nähden, noi on helvetin halpoja. Että ei, niin kuin, ei kannata edes miettiäkään. Laitterra kysyy kysymystä ylempänä. Hei, tota, laita se kysymys vaan uudelleen, jos mitenkään. Niin, no täällä oli juurikin. Kuollut siellä J-Lemetti. Kuinka kauan teillä kestää aatot yhtä soittoa ja minkälaisella käytöllä? Itse tosiaan tilannut näytöksen. No siihen me vastattiin juurikin. Joo, että no se, sen verran niin tohon, että kun se mun ensimmäinen tankki, mikä se oli se Aerotank Mega. Ja totta niin se oli tota niin se oli Piraatti Mega. Ja on se edelleen ehjeä ja sitten mä vielä niin kuin säästelin sillain, että mä ostin niin kuin siihen niitä niin kuin halvimpia atopäitä mitä saa. Niin niistä suuri osa oli semmosia, että niin kuin että tota, niin kuin se ruuvasi siihen pohjaan kiinni, niin toimi aivan suunnilleen, ja sitten kun pisti tankin kiinni, niin ne lopetti toimimasta, että niin kuin vamma vaan ilmoitti, että niin kuin oikosulkua tai jotain vastaavaa, ja siinä kohtaa, kun ne oli ainoat laitteet, niin rupesi vähän jo hätä tulee, että, niin kuin, että niin joo, mitä helvettiä joo, tässä tekee. Vähemmästäkin. Ja se, että, niin kuin, että mulla on vähän siitä niin kuin megasta Aerotank Megasta niin kuin varmaan niin kuin, se voi niin kuin tarpeettoman huono kuva tullut siitä, että kun sekä se, että, niin kuin, että se oli niin kuin Piraatti Mega ja sitten mä ostin vielä niitä piraattiautopäitä, niin et sekin kuitenkin niin kuin oli tai on edelleenkin niin kuin helvetin hyvä vehje, mutta tota, niin, se, että toi Nautilus vaikka on paljon rumempi, niin tota, on toiminut niin. täydellisen hyvin. Että, mutta se, että ei pysty, niinku, se vertaus on niin huono siihen, että kun vertaa niinku, piraattilaitetta piraattiauto päällä, niin aitoon laitteeseen aito niin, aidolla päällä. Se on, että, se on. Mutta hintaerokki on tosiaan, niinku, puhutaan parista eurosta. Niin, aivan. Ja sekin on tota just se, että siis kun näissäkin on taas mennään siihen yksilöllisyyteen. Se riippuu siitä käytöstä niin helvetin paljon, että kuinka paljon sä vedät sitä päivittäin. Millä tehoilla? Minkälaista litkua? Litkuhan siinä on se kaikkein tärkein tekijä. Kuinka nopeasti se karstaa sen ylipäätään? Kuinka nopeasti, että kuinka paljon siinä on sokeria ylipäätään? Kuinka paljon siinä on tota semmoisia tekijöitä, jotka niin kuin mähnää sen tota käämin siinä niin kuin jo lähtökohtaisesti? Niin Se on yksi tärkeä tekijä. Terho tuolla sanoi, että tota, olette kummallisia, kun tuota, tehän ihme veijareita olette noiden atojen kanssa ja niiden keston kanssa. En toki ole hetken atojen kanssa takunut, mutta itsellä ei montaa päivää mene RBA-pää. Terho rakas, se johtuu siitä, että sinä säädät niin vitusti. Ja Roelylle Hitboxin chatissa tiedoksi, Roely sanoi, että tuota,
Kun pesen nautiluksen autot, niin ne menee ihan tukkoon ja niistä ei irtoa enää mitään. Niiden täytyy ihan oikeasti antaa kuivaa, koska toi on aika tiheätä materiaalia. Niin kun sä puhallat tai imaset sieltä tavarat pois, niin anna ainakin 2-3 päivää sen kuivaa. Ja totta kai niin kun se isompi pää alaspäin niin, että sieltä valuu kaikki mahdollinen kosteus pois. Et siinä on se, niiden täytyy ihan oikeasti kuivaa kunnolla. Ja Jilemetti, sulle tulee kysymys, saahan kummakin nautilukseen sen terästankin, jos ulkonäkö häiritsi. Joo, mutta lasitankissa on se, että sä näet, että paljon siellä on. Niin, että se on, joo. Se, että niinku, eihän sillä, että jos mulla on tosiaan toi 20 wattin i-tikku, niin kyllä se niinku jopa meikäläisen niinku hentosiin pikkukäytösiin uppoo aika hyvin. Niin, että niinku, ei se ulkonäkö ole niinku se niinku merkittävä asia, että kyllä se melkein niinku on tärkeämpää, että niinku näkee, että paljon siellä on sitä kamaa. Aivan. Mulla on edelleen alkuperäisessä kuosissa tämä Nautilus, ja tämä on nyt kohta vuoden vanha. Ja mä oon sellainen puurosormi, että mä tiputtelen vähän väliä jotain käsistäni. Tämä on lentänyt muun muassa, on lentänyt portaat alas niin, että kun se oli tuon hanan päässä, niin se tuli tankki edellä, tuli katuun niin, että tankki otti, siis ihan suoraan toi lasi otti osumaan. Tähän tuli semmoinen todella pieni jälki, mutta ainoa mitä tälle koko siis nautilukselle kävi, oli se, että tämä koko yläosa irtosi tästä, missä kierre on, niin se on painesovitteella vaan kiinni, niin se vaan lähti siitä irti ja liemet tuli ulos. Mutta mitään muuta ei hajonnut, joten onkin sai puristettua takaisin kasaan pihdeillä. Siellä taas kysyttiin, että millä mä vedän, niin i-tikku 20 wattinen ja Nautilus iso ja pieni, että nyt on iso ja katsotaan, jos pääsisi tällä kertaa tiputtamatta sen lattialle, niin vaihdan tuon pieneen. Ainakin pieni kesti se lattialle tiputtamisen. Kyllä. Tuo pieni ei tykkää oikein pysyä pystyssä. Niin joo. Toi on siis me käytiin itse asiassa viimeksi, Jurkka, sun kanssa se, että niin kuin tässä isossa nautiluksessa tässä on sitä steampunk ulkonäköä, mistä mä tykkään tosiaan tosi paljon. Tää näyttää todellakin putkitransistorilta. Ja estetiikka ei ole mulle sillä lailla niin kauhean tärkeä, kunhan se on punainen. Kunhan joku asia siinä modissa tai atossa on punainen. No, jos mikään muu ei ole selkeää, niin sun kanssa, että estetiikka ei ole tärkeää. Niin hyvässä kuin pahassakin. Enemmän siellä pahassa. Kyllä. Mitä materiaalia Nautiluksen tippi on, mikä paketissa tulee? Se on terästä, ihan siis rosteria. Onkohan mulla se tossa? On. Tuolla. Nyt rupeaa vähän jo pro-tippi menee hukkaan, mutta pro-tipeistä, niin kannattaa siitä tipistä, niin kun se on ihan hyvä tippi, mutta niin kun silloin vielä, kun oli niin kun talvea ja pakkasta, niin muovitippi ehdottomasti. joo, se on. Tai muuten hammaslääkäri kiittää, että. Joo, ja huule kiittää. Mulla oli talvella, mä tykkään näistä alumiinitipeistä, niin kuin tääkin punainen on esimerkiksi, niin talvella, alumiinihan siis on helvetin hyvä lämmönjohde. Pätee myös kylmää. Pakkasta kun oli, niin tän kun sait vähän kostutetuille huulille, ja niin yhtäkkiä kävikin. Oi! Monta kertaa oli pakkasella tosiaan sillä ja sitten onneksi, no sen takia mä pidän noita muovitippejä varallaan. Vetää sieltä välistä. Joo, metallitippejä kannattaa välttää pakkasella. Ja se just niinku, jos
niin kuin liukastuu tai on niin kuin semmoinen ihmistyyppi, jolla on niin kuin kohmollemiseen niin kuin taipumus, niin se sattuu paljon, jos lyöt sillä niin kuin rautaesineellä ittees hampaisiin, että ei tarvi lujaa lyödä, niin se tuntuu, että saatana, mä luulin, että yksi kerta mulla niin siis halkee saatana molemmat etuhampaat yhtä aikaa, kun mulla oli tää Fokkeri, no tää sama yhdistelmä, mutta sit tossa oli se metallitippi oli päässä, ja menin autoon, ja niin kuin, siis arvioin vaan aamulla, kato, aamulla liian hätäiseen väärin etäisyyden, ja suoraan etuhampaisiin sillä metallitipillä. Ja, siinä oli hyvä sitten niin kuin 80 vauhdissa tuossa Lempäälän tiellä, kun olin töihin menossa, sillä ai. Ja kun tämä yhdistelmä ei ole mikään kevyt kuitenkaan. Kyllä. No, se on tämmöistä. Näiden kanssa sattuu, mutta toisaalta sytkärilläkin voi polttaa itseensä ja tupakilla voi polttaa itseensä ja näin poispäin. Joo, ei saketti tuo huutaa, että sattuminen lämpötilasta riippuu, ei tokikaan, että se ei ollut se pointti tässä. Niin. Että, mutta se, että niin kun silloin kun kadut on jäässä ja kävelet tuolla ja imet sitä niin kun tikkua, niin jos liukastut ja lyöt sen niin kun hampaisiin, niin mieluummin muovipään lyöt hampaisiin kuin rautapäätä. Aivan. Tomi Alhonen nyt ei näköjään ota yhteyttä meihin, niin minäpä laitan hänelle tuosta. Bännit. Niin. Voititte Atlantis 2 Atomi Saattorin arvonnassa. Olkaa hyvä. Ja laittakaa yhteystietonne toimitusta varten tähän osoitteeseen. Sakitti tuossa kanssa sanoa, että tupakalla voi polttaa itteensä, niin mulla on joskus eräs kesä, niin olin silloin vielä siivoushommissa, niin. Oli joku viikonloppuilta, oli koti kävelemässä ja takertu sitten kuiviin huuliin, niin filtteri kiinni. Ai saatana, se on aina yhtä ikävää. Ja vedin sormet suoraan siihen niin kuin tulipesään ja en tajunnut päästää irti. Niin mulla palo niin kuin aivan järkyttävät palovammat niin kuin sormien väliin sitten. Ja ei siinä mitään. Viikonloppu meni ja tällainen näin, niin takaisin ikkunalta peseen, niin se oli hieno lutata siellä paskavedessä käsiään. Niin kuin lastarit oli aika tuhkia siinä kohtaa. Ja mä olin polttanut aika syvälle vielä, että mä en tajua, että minkä takia mä en ollut pystynyt päästään irti niin kuin siitä tulipesästä, mutta se on aika onneksi ei tullut sen pahempia tauteja siitä. Niin että se on aika karmea siis, ja sikarilla oli kanssa justiin, että jos se niin kuin aamun ensimmäinen oli varsinkin semmoinen, milloin niin kuin jäi tosi nopeasti se, että ei säätänä, taas. Ja mulla on yhdet työhousut, missä on niinku reikiä siellä täällä, kato, kun mä tein myyntiedustajan hommia, niin sitten aina kun asiakkaalta toiselle meni, niin totta kai se tupakki täytyy aina saada. Ja siinä sitten siis kiireessä, kato, kun sulla on puhelin tai handsfree ja muuta tällä, ja sä yrität polttaa sitä tupakkia sinne samaan aikaan, niin voi vittu, sehän tippui aina housuille tavalla tai toisella jossain vaiheessa. Niin mulla on yhdet työhousut, jossa on 4 eri reikää siitä tulipäästä. Itto sekin harmitti, kun mä olin silloin just jo 16, niin mikähän se oli, vuosi 98, niin mä kävin Jenkkilässä ja mä maailman hienoimmat hip-hop-housut ostin Tommy Hilfigerin farkut just Jenkkilästä ja olin niin ylpeä onnellinen niistä ja niin nekin kännipäissä tiputin niin kuin tulipäässä suoraan syliin. Ai niin. Nekin farkut meni siinä sitten, että ne ei mene semmoiseen niin revityt farkut -kategoriaan, että olisi näyttänyt komealta. Niin just.
Anhakoma kysyy, että vieläkö teillä on vanhoja tankkikartoja käytössä. Mulla löytyy 3-4 nyrkillistä niitä tuolta yhdestä boksista, mutta enpä oikeastaan. Maisteluun on käyttänyt välillä, kyllä. Vanha kunnon boge. Niin, niitä maisteluun on käyttänyt. Onkohan toi Redi tai Tage näyttänyt niitä mulle joskus, mutta tiedän, että kummaltakin mä oon joskus niinku sähköröikeä maistanut silloin niinku monta vuotta ennen sitä, että kun aloin sitten niinku tähän nytten, niin totani, en tiedä, minkälaiset vehkeet niillä oli silloin. No Redin kanssa me aloiteltiin aika lailla samoihin aikoihin, sillä oli silloin ainakin, sillä oli Ego T, jonka mäkin tilasin, niitä tankkivermeitä, ekotikkuja, missä oli semmoinen muovinen tankki. Ja sitten kun se rupesi falskaamaan, niin sille ei voinut enää mitään tehdä. Ei voinut mitään tehdä, se tuli aina kaikki nesteet tuli läpi sieltä. Tai sitten se, että jos se oli tarpeeksi löysä, niin kuin siinä tankissa oli semmoinen muovinen luukku, mistä se täytettiin, niin kun se toimi sillä lailla, että se atomisaattoripää oli käytännössä semmoinen iso neula, mihin se painettiin se tankki, niin se valui pikkuhiljaa sinne käämille neste, niin jos sä otit sen pois sieltä ja se oli löystynyt, niin se pelkkä tankin runko jäi sun käteen. Ja kaikki nesteet meni sinne akkua pitkin totta kai. Ja ne oli kyllä legendaarisia. legendaarisia. Muuten vielä noista nauteluksista, niin mulle käy aika usein, niin varsinkin sen minin kanssa, että niin kun se jää toi, se ato jää kiinni siihen tankkiin, kun mä ruuvan sen auki. Juu. Onko siihen kai mitään oikein ratkaisua? Ei siihen oikein ratkaisua ole, siis se on vaan jompikumpi kierre nappaa paremmin kiinni kuin toinen. Mm. Ei siinä oikeastaan, eikä se ole mitenkään vaarallista. Ei se ole millään tavalla vaarallista. Että se on, Miten sä muuten huolat sitä niin kun nauteluksen pohjaosaa? Meidän, kun mähän jouduin ostamaan jo uuden nautelusminin sen takia, kun mulla ruostui se. Niin on. Jousi irti sieltä niin kuin nautelusminista. Mä otan sen osiin, koska tässä normaalikokoisessa nauteluksessa ei ole Tomi Alhonen vastasi minulle sähköpostilla. Laitetaan tuosta VPD:lle. Noin. Laitetaan tuosta teikäläisen. Noin. Noin. Mä laitan hänen. Siis mä otan, kun tossa ei ole jousta, vaan toi on vaan pelkästään kahdella kumitiivisteellä toi nasta tuossa isossa nautiluksessa. Niin mä otan sen osiin, tulikuumaan veteen, ultraäänipesuri. Teipä siinä, ei sille tarvi oikein muuta. Puolen tunnin myllytys ja se oli siinä niin. Joo, se oli kans semmonen investointi, minkä mä niinku päätin olla tekemättä, että ehkä joskus, mutta 30 saat jo ihan laadukkaan pesurin, niin se on ei ole iso juttu sillä. Joo, tai sitten ota kassillinen niitä osia tänne ja tuu pesemään täällä, että se on toinen juttu. Pesee kassini sinne. Joo, ultraäänellä kyllä poka täryyttää, juman kautta. Mutta tuossa tossakaan yksi asia, niin Alpetti laittaa kans taas, että tuleeko mähmää sinne niin kuin drittiin väliin, mä ainakin ymmärtäisin, niin kuin lukisin ton noin, niin joo. Että sitä tulee sitten semmoista niin kuin tummaa mähmää siihen drittiin ja tankin väliin. Että joo, ja siis se on vaan pelkkä, se on pölyä sekoittunut tuohon nesteeseen, ja sitten myöskin se, että huulistahan jää tosi paljon jää tavaraa tuohon drittiin itteensä. Että no nämä alumiinitipit on siinä mielessä hyviä, että näihin ei kauhean paljon jää, koska ne on aika sileitä, mutta terästippeihin varsinkin niin jää huulista, siis ihan huulen pintakerrosta. Motonetissä 37 €, mutta mulla on kuitenkin bussissa kuukausikortti, niin kai mä tuun vaan kuollukselle peseen kaikki. Tästä on, mitä tästä on teikäläiselle? 20 minsaa kävelyä. Niin kuin,
No, säkin kuitenkin niin kuin autolla kuljet, niin, työkeikkona aina niin kuin, tulet sitten tänne auttaa mua. Että. Kuoluksen vapopesupalvelu. Joo, ei siinä. se on jotenkin niin kuin vähentynyt. Mä en tiedä, mistä se johtuu, mutta mulla oli alkuun sitä, että mulla monet nesteet meni semmoiseksi niin kuin mustaksi ja litkumaiseksi. Joo. Ja mä en oikein niin kuin keksinyt, että mikä se syy oli. Onko sulla iso ikkuna siinä vieressä? On. Auringon valo tekee niille. Mutta ne ei ollut auringossa, että ne on ollut ihan niin kuin, en ole jättänyt aurinkoa ja, ja siis sillä että se tapahtuu niin kuin tankissa yleensä niin kuin loppuvaiheessa. Niin, joo, no tankissa sille on hyvinkin looginen syy. Tankissa se ottaa siis tietyt litkut, kun se rupeaa karamellisoitumaan se käämi, niin kuin sinne virtaa koko ajan kuitenkin sitä tavaraa. Niin se rupeaa liuottaa sitä tavaraa sieltä käämistä taas toiseen suuntaan ja sitten sekoittuu siihen nesteeseen uudelleen. Värivaihtelut ei kauheasti tee sille litkulle mitään, mutta sitten jos se rupeaa muuttaa ihan selkeästi koostumustaan, niin sitten se kannattaa tyhjätä ja kokonaan usatoa ja muuta. Joo, tämä oli niinku pahimpia, just tämä niinku Mr. Green oli semmoinen neste, että se meni niinku erityisen paljon semmoiseksi, että muuttui mustaksi. Että. Aivan. Se jotenkin niinku, sekin on niinku loppunut niinku nykyään kun vedellyt, että sitä ei ole enää tapahtunut. Että. Niin, aivan. Noin! Nyt saatiin päätökseen toi arvonta tosiaan Tomi Aloselle vielä yhdet pienet aplodit. Onneksi olkoon voitosta ja sieltä tulee VPD, eli Vaping Dropista tulee sitten vielä teille varmistus, sulle tulee siis varmistus sieltä että nyt lähtee matkaan Atlantis 2, ja sun osoite on toimitettu Vaping Dropille. Näin, tämä oli tämän illan arvonta. Suinkaan kästi ei ole vielä ohi. Mutta joo, niin kuin sanottu, niin jos se nesteen koostumus rupeaa muuttumaan, siinä on aina siis, kun ei voi mennä varmaksi sanomaan, mitä sille on tapahtunut. Mm. Että jos se muuttuu yhtäkkiä tosi litkumaiseksi, niin onko sinne sekoittunut vettä jostain, tai onko se mennyt huonoksi tai jotain vastaavaa tällainen. No siinäkin niin monta muuttujaa, että niin kuin, että siis se oli aina, että, niin kuin, että se vasta siinä, kun tankki rupesi olemaan niin kuin loppupuolella, niin tapahtui. Niin, aivan. Ja se, että oliko se niin kuin, no mäkään en mitään ulkohommia tee tai niin. Mitään tämmöistä, että, niin kuin, että ei se millekään kovasta pakkasesta johtunut eikä mistään tämmöisestä, että, mutta siinä on kuitenkin niin, kuin, niin paljon niitä muuttujaa, että mikä niin. Se on voinut aiheuttaa. Samanlainen mysteeri kuin se, että minkä takia mä en saanut sitä höyryä alkuun tulee yhtään. Että. Aivan. Mulla käy tiettyjen, siis puhtaiden hedelmälitkujen kanssa käy aika usein sillä lailla, että ne saattaa muuttaa väriä. Mm. Mutta mä oon ihan siis selkeästi paikallistanut sen tasan tarkalleen siihen auringon valoon. Nikotiini varsinkin, se tummenee auringonvalossa. UV-säteet tekee sille aikamoiset temput. Joo. Se on semmoinen niin kuin, no, siis se on vaan reaktio, mikä sille käy. Ei se välttämättä muuta sitä yhtään mihinkään. Mutta niin kuin tämäkin, silloin kun tämä oli kirkasta. Tämä on siis 100 milligrammasta nikotiinia Mixin Matchilta. Ja tämä oli kirkasta. Vielä kuukausi takaperin. Lempäälästä. Kirkasta. Takki ja ovi. Loppu. Onko sulla narikkalappu tällä? Kyllä. Mut niin, joo. Syvä pahoitteluni. Kirkka on hyvä kertoa huonoja vitsiä. Ei kun siis jurkka on hyvä. No niin, nyt sä sait sekoitettua sen kirkan tähän. Jumalauta.
Terho kysyy, minkälaisilla niksoilla juontajat menikään? Minä menen 10-millisellä. 10-milligrammasella, joo. Mulla on 12. Aloitin, oliko se 16, oli ekana, ja mikä ei maistunut yhtään miltään. Sitten ihan jostain syystä niin otin 12 seuraavaksi, se tuntui toimiva. Ja siinä on pysynyt, että en ole koittanut. Mulla oli yksi tupakkaneste oli, minkä mä ostin, niin mä tilasin 12 sena, mutta toimituksessa olikin, niin se oli 18. Niin just, aivan. Mutta niin, sekin meni. Aivan. Se on se 12 on toiminut kyllä ihan vallan mainiosti. Että. Kyllä, kyllä. Kaksi pientä asiaa. Laitterra, huomasin sun kysymyksen, otan sen esiin, mutta Sagit, voitko laittaa FP-sivuille, kun kerran editorina siellä olet tai admininä olet, niin että arvonta on päättynyt ja Tomi Lahonen vei voiton. Kiitos. Ja Laitterra, kysymys kummallekin, kun lataatte i-tikkua, niin kuumeneeko teillä laite ja onko ihan normaalia, jos kuumenee? Kyllä se lämpenee, kyllä. Joo, kyllä. Siis kyllä. Ihan samalla lailla kuin puhelinkin lämpenee, kun kyllä. Sitä lataa, niin kyllä se vähän lämpenee. Että. Kyllä. Ja i-tikussa, niin mä en tiedä mitä ainetta toi on toi pinta, mutta niin kyllä se lämpö sieltä kädessä tuntuu. Että. Joo, joo. Että jos se on niinku käsiä polttavan kuuma, niin siinä kohtaa sitten siinä on vikaa, laite roskiin. Niin on. Mutta siis kyllä se lämpenee ihan selkeästi siis, mitähän sitä sanoisi noin niinku karkeasti. On se niinku vajaa kymmenkunta astetta, mitä sillä lämpötila nousee ihan selkeästi. Että kyllä se lämpenee, mutta toisaalta niin ihan kaikki akut lämpenee aina, kun niitä lataa. Ja mulla on nyt tällä hetkellä, niin tää on laturissa. Joo. Ja tämä on lämmin käteen, mutta se, että kun tämän ottaa niin kuin puristaa käteen, niin se niin kuin uppoo tuohon niin kuin kehon lämpötilaan. Niin, aivan. Aivan. Sagille tiedoksi, että se sukunimi oli Alhonen, ja laita uusi postaus ihan kokonaan, poista se. Tai no ei sitä arvontapostausta tarvi poistaa, mutta laita uusi postaus vaan kokonaan. Alhonen oli sukunimi. Ja mulla oli tosiaan, siis mullahan oli tuossa noitten, tuli noista nikotiinipitoisuuksista, tuli mieleen, niin mulla oli, mä aloitin 3.6, sitten mä siirryin 2.4, ja 2.4 meni tosi pitkän aikaa, ja sitten oli 20 ja 18. Ja nyt on tullut viimeisen vuoden aikana, niin on päätynyt tähän 10, että tää toimii meikäläisellä hyvin. Sen verran niinku tosiaan siitä mun omastakin tupakkahistoriasta, että mullakin on ollut se tupakan poltto lähinnä semmoista, että niin kuin arkipäivisi, että mä töissä kävin sillain niin kuin about tunnin puolentoista välein röökillä. Mutta sitten kun mä pääsin kotiin, niin mä vedin siinä kotimatkalla bussista hypätessä röökin ja sen jälkeen mä saatoin käydä jossain kohtaa illalla röykillä ja sitten viimeisen kerran niin kuin tuolla niin kuin just nukkuun mennessä niin kävin niin. Vielä polttaa yhden. Aivan. Että, niin kuin, että vaikka punaista polttikin, niin se oli aika vähäistä. Että se oli enemmänkin, niin kuin, että töissä se oli se tapa, että pystyi vaan niin kuin ajatukset kasaan. Että piti päästä sitten koneelta pois, niin meni sitten niin kuin pihalle röykille. Niin just. Aivan. Ja samalla lailla se on edelleenkin että niin kuin ihan samalla lailla, että kun nytkin tässä istuu, niin koko ajan hyödyttelee, vetää pari muua ja pistää sen sitten sivuun, mutta töissä se on edelleenkin, että mä lähden niin kuin samaan aikaan kuin tupakka-aikaankin, niin menen sinne pihalle ja vedän sen pari muua ja palaan sitten takaisin sorvien ääreen. Että. Kyllä, kyllä. Mulla on taas itellä on aika hyvin sillai rutiininomaisesti toimistolla tullut se, että kun saan yhden tiketin tai keissin selvitettyä, ratkottua ja näin poispäin, niin sit on helppo sitten mennä sitä seuraavaa selvittelemään esimerkiksi puhelimessa. Erittäin helppo mennä ulos höyryttimen kanssa, koska
se on yhdet rappuset alaspäin. Ja se, että mulla olisi lupa höyrytellä sisällä, mutta meillä on optiset palon tunnistimet, niin mä en viittis saada koko kiinteistölle kerralla sitten taas välttämättä ottaa sitä riskiä, että siellä tulee toi palohälytys. Mm. Että ja siis kun siellä on meidän toimistolla on yksi työkaveri, joka polttaa, niin se on huomattavasti mukavampi mennä sitten hänen kanssaan ulos siinä ja keskustella jostain keissistä esimerkiksi tai näin poispäin, niin se on, siinä on se sosiaalinen aspekti myöskin. Mm. Että tokihan mä pystyisin ottaa meidän palovalvontajärjestelmän serverin yhteyden ja pistää sen mun huoneen pois siitä loopista kokonaan, mutta mitäs vitu iloa siitä olisi sitten taas. Ja sitten kun se syttyisikin joku tulipalo, niin saadaan taas joku iltalehti uutinen, että sähkötupakka tappoi toimistolliseen. Että... Joo. Niitä ei ole muuten näkynyt vähän aikaa. Että... Ei oo. Että, ja nekin, mitä on näkynyt, niin ne on ollut vuoden vanhoja uutisia, koska medialla ei ole enää skandalisoitavaa kauhean paljon. No niin, nythän se toimii. Noin. Niin, kysymyksiä voi laittaa edelleen. Laittakaa tosiaan siihen eteen nikki joko Irkissä, Jillemetti tai Kuolus. Ja sitten myöskin tuossa hitboxissa niin sama juttu käy siellä. Mä näin, että siellä on Rabbi Seppälä alias Take on myöskin hitboxissa. V. Seppälä, se on varmaankin Rabbi itse. Mutta tervetuloa vaan Take. Siinä paha, missä mainitaan. Mm. Kyllä. Mitäs muuten sulla toi töissä, oho, anteeksi kaikille, tökkäsin tuopilla mikkiä. Nää suuri kalvoset mikit ei kauheasti tykkää tuosta tökkimisestä. Niin onko sulla töissä tullut, onko kollegoilta tai muuten, niin onko tullut kommentteja mihin suuntaan? Ja onko siellä tupakoitsijoita ollut, jotka on siirtynyt taas sitten pöyryttelyyn? No, mulla on silloin, että mulla on ainoastaan yksi kollega, joka poltti, mutta se lopetti hyvin pian sen jälkeen, kun se tuli meille töihin. Et tästäkin on jo varmaan pari vuotta aikaa, että mä oon ollut se ainoa tupakoitsija siellä. Niin just. Se on ollut lähinnä se, että ne ihmiset, jotka istuu siinä mun välittömässä läheisyydessä, niin kuin meidän tekniikkapäällikkökin, niin se ja. Tulee, niin kuin, jos me kävellään vaikka jonnekin niin lounastauolle, niin se tulee niin haistelemaan siihen, että niin. Mitä sulla tänään on toimissa. Niin. Ei ole enää semmoista, että ne peräätö on johonkin, että haisepa sää pahalle. Mm. Ne oli kyllä kilttejä, kukaan ei saanut mulle koskaan, että mä haisin pahalle. Niin aivan. Saki sanoi, että itse huomasin yhdessä pitkässä palaverissa, että mulla on vähentynyt tarve käydä höyryämässä. Joo, mä oon huomannut sen saman. Se tarve on oikeasti vähentynyt. Et siis sen, en tiedä, se on varmasti psykologista on taas sitten sekin, että siinä vaiheessa, kun sä pääset sinne höyrylle, niin sitten tulee vedettyä senkin edestä ja nauttii siitä enemmän. Mutta esimerkiksi... Mullakin, jos mulla jollain asiakkaalla on pitkän päivän esimerkiksi jotain yhtä ongelmaa korjaamassa tai jollain, sanotaanko jollain oppilaitoksella useita koneita, niin siinä saattaa yhtäkkiä mennä 7 tuntia, että mä en käy ulkona ollenkaan. Eikä edes tuu mieleen ottaa sitä höyrytintä sieltä taskusta. Jarius kysyy, että onko tänään After Dark, eiköhän me jotain keksitä kuitenkin. Tämä nyt on vieläkin höyrykästiä päivälle 03.04.2015 perjantai. Itse asiassa meillä tulee 3 tuntia täyteen ihan justiin, joten me voitaisiin ottaa käytännössä tähän nyt vielä viimeiset voitelut tälle illalle. Nopea huomautus, vapingdrop.com. Laitaksä vaikka vapingdropin urlit jurkka sinne, niin... Sieltä kannattaa käydä. He ovat meidän yhteistyö
kumppani tänään. Ja tota, kannattaa käydä tsekkaamassa, mitä he tarjoaa sieltä. Ja mä oon kuollut, mulla on vieraana Jurkka, itse legenda jo eläessään. Surkeat legendat, parempia legendoja. Mutta sulla on faneja, sulla on faneja ihan oikeasti. Ne on jo lähtenyt. Koko ajan vaihtelee porukka tuossa. Ja tota, aivan, joo, Dominic huutaa toiseen korvaan, että pitää myöskin heittää hänelle pieni shoutoutti. So over there on the other side of the pond is my brother from another mother, Mr. Dominic. Thank you and much love for the restream, as always. Ja meillä on tällä hetkellä on 1000... come again? 1134 katsojaa ja kuuntelijaa yhteensä. Eli tervetuloa kaikille. Viimeiset kysymykset. Tota, miten sulla, näin kun mennään tosiaankin aloittelijat mielessä, niin tota, mitä sanoisit nyt näin puolen vuoden jälkeen, jos tuota, sulle tulee tyyppi, joka haluaa päästä tupakista eroon? Mitä sä suosittelet hänelle? No, varmaan suosittelisin sillä, että ei ota sitä sillä asenteella, että nyt lopetan tupakan polton ja että nyt se loppuu ja tässä on seinä ja nyt vedän tätä. Että kokeile risti, että vedä sitä tupakkaa ja koita sähköryökiä, että tuntuisiko se hyvältä ja ja tota niin, todellakin, että kun niin kuin tänään paljon on ollut puhetta, että siellä on niin miljoona eri asiaa, että sähköröivissä, että tule kysyä ihmisiltä, nyt hihasta niin. Ihmisiä tuolla, en mä tiedä, että kuinka paljon kukaan uskaltaa tuolla kadulla mennä nykiin ihmisiä hihasta, mutta tota niin. Tai en mä edes suosittele sitä muuta. Niin joo, ei nyt fyysistä kontaktia ihan ensimmäisenä. Jos mä suosittelisin, että älkää käykö nykyään ihmisiä jasta, mutta niin, se, niin, kattokaa näitä kästejä, tulkaa Irkkiin. Irkki on hyvä paikka, Facebookissa ilmeisesti kans auttaa, ja tota niin... Sossu mediat on hyvä paikka niin oppia, että niin, sanotaan, että ei ole tyhmiä kysymyksiä, mutta tota, niin, on tyhmiä kysymyksiä, mutta, mutta tota, niin, kysykää niitä silti vaan. Niin. Kaikki on kysynyt ne aikanaan. Että. Niin, aivan. Siis käytännössä tota voisi muokata sillä tavalla, että mitä niin kuin höyryttelyyn tulee, niin tyhmiä kysymyksiä ei ole olemassa, on vaan olemassa. Tyhmiä vastaajia, ne jotka antaa niinku siis tyhmiä neuvoja, niin niitähän löytyy totta kai. Joo, siis no muokataan tällä, että tota niin pikkasen semmoista niin kuin kovaa ihoa, että tota niin ymmärrystä siihen, että tota niin kysykää vaan, mutta se, että ei mitään. Nyt mä oon kusipää. Kysykää. Niin, aivan. Antakaa palaa vaan. Kyllä. Mä en itsekään tiedä mistään mitään. Niin. Siksi mä kyselen paljon asioita. No Saki sanoo aika helvetin hyvin. Kysymys, jota ei esitetä, on tyhmä kysymys. Kyllä, mä oon ihan täysin samaa mieltä. Ja siis se, että siis kuvannollisesti voi tulla nykimään hihasta, siis huikata esimerkiksi, jos meidät näkee kadulla tai jossain tapahtumissa ja näin poispäin, niin huikata, kysyä silloin. Mulle on, no tämä varsinaisesti kuuluisi varmaan After Darkiin, mutta mulla on nykypäivänä edelleen, siis mut on tunnistettu jo useammassa eri paikassa, siis ihan kadulla tai kaupassa tai näin poispäin, mutta mulla on edelleen tosi vaikea paikka siis se niin kuin tajuta itse, että hetkonen, jumalauta, mut tunnistetaan ihan oikeasti jossain. Ja sitten aina ensimmäinen reaktio on se, mitä mä tein nyt? Mitä mä tein väärin? Älä lyö.
aina lähikaupassa vartija sanoo, että jospa nyt kuolos menisit taas kohdalla. Sä tunnet mut. Yes. Okei, okay, tota hei, tää on ollut menisin sanoa After Dark, ei oo, kun nää on ollut Höyrycast. Perjantai 3. päivä huhtikuuta 2015, ja mulla on ollut tänään vieraana on ollut sekä aloittelijoita että Jurkka, itse legenda. Tän aloittelija. Niin, ikuinen aloittelija. me otetaan vähän lisää porukkaa tähän, ja lähdetään katsomaan After Darkia tossa 22.30, sanotaanko näin, niin tullaan takaisin silloin. Pysykää kanavalla, pitäkää kanava auki, ja me tullaan takaisin silloin. Kiitoksia seuraamisesta. Me tullaan ensi viikolla takaisin vähän eri tavalla. Todennäköisesti Marko ja Marsun luota Lahdesta ehkäpä. Mutta ensi viikon lauantaina on Mikkeli Höyry, ja sieltä on luvassa videomateriaali, mutta se menee suoraan YouTubeen. En usko, että me saadaan sieltä mitään live-materiaalia valitettavasti aikaiseksi. Ja niin, ei mulla tässä. Kiitoksia Jurkka taas seurasta. Ei mitään, pientä hantaa. Niin. Ja kiitoksia kaikille soittajille, ja pahoittelut Keijolle edelleenkin siitä, että nyt on ollut, oli teknisiä vaikeuksia siinä teikäläisen yhteydessä, joten ei saatu keskustelua loppuun, mutta yritetään saada sut tuohon loppukuuhun, koska näitä tulee kuitenkin ainakin yksi näitä aloittelijoille suunnattuja kästejä vielä. Niin ei siinä, tykätkää ja kommatkaa, hei. Ja tää tulee niin kuin aina, niin YouTubeen arkistoitua sitten jossain vaiheessa ensi viikolla. Minä kiitän. Ja me jatketaan After Darkin muodossa vähän päästä.